Tää on Kisastudio. Suomi vastaa Britannia pelistä jääkiekko MM-kisoissa vuonna 2026. Ja tähän Kisastudioon laitetaan vähän jännitettä lisää. Nimittäin jos joku Suomen pelaaja tekee hattutempu tänään, mä laitan lives katsojille Nathan McKinnonin pelipaiden jako. Eli toivotaan Suomen hattutemppua, tai mä en toivo, mutta eihän McKinnonilla nyt muutenkaan. Mitä tällä nyt tekee? Tän liven yhteistyökumppaneina toimii IHF. Ootteko tsekannut IHF Fantasy-appia jo? Siellä voitte luoda teidän joukkueen joka päivälle näissä MM-kisoissa ja voittaa palkintoja. Se on ilmasta osallistuu. Ja hei, vaikka et ole vielä osallistunut, niin nyt playoffeihin alkaa uusi playoff-liiga, kun playoffit alkaa, jos on kans sit erillinen voittajan palkinto. Joten viimeistään tällä hetkellä on hyvä aika liittyä fantasy-peliin messiin ennen playoffeja. Mukana myös Logitech G, ja tällä hetkellä Logitech G Play Days -tarjouksia on Logitechin nettisivuilla jopa -40% ja Easy for Eki-koodilla 5% vielä kaikkien tarjouksen päälle. Mukana myös Power sekä Red Bull, se kappi komeilee. Red Bull antaa siiveet sekä HB Promotion, jota kautta mun merch pyörii. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneet tarjoukset löydät liven deskistä. Olla totta. Historian kovin intro ja sit mulla ei mikki päällä. Ei jumalauta. Mennäänkö uudestaan? Perjantai-ilta ja Iso-Britannia vastaa Suomi. Mitenkä muuten tätä perjantaita käyttäis? Moro kaikille chatti. Siis mikä kiekko-trilleri tulossa? Ensinnäkin heittäkää tulosveikkaukset chattiin. Paljon luulette, että päättyy. Veikko Väättä, iso kiitos 8 kuukaudesta. Nähdäänkö saakeli? Siis nähdäänkö tänään toi 10 maalia. Mitä luulet? Sveitsi voitti vaan 4-1. En usko, että saa. Nyt mua harmittaa, kun oli mutella. Perkele, oli hirveä beenikin live alkuun ja sitten ei ole mutella. Hei, mä sanoin, tänään kehitetään liveä jotain erilaista. Jos joku Suomen pelaaja tekee hattutempun, niin hei, Nathan McKinnonin pelipaitan jako. Kamo. Hei, jotain jännitystä tähän pitää saada. Mitä luulette? Jos joku Suomen joukkueesta ei pitäisi sanoa, että tekee hattutempun, niin laittakaa chattia, että kuka se on. Ei vaikuta teidän voittomahdollisuuksiin mitenkään, mutta saatte semmoista saatte ainakin hyvä olon tuntea, että osu veikkaus oikein, jos tiedätte kuka osu. Jos mun pitäisi sanoa, että yksi pelaa hattu tänään, niin mä sanoisin Mikael Granlund. Mä otin sen tohon mun fantasyynkin. Ei ole ehkä mikään iso laukoja, mutta Britannia vastaan mä luulen, että aukeaa paikkoja, tekee tonttia. Helenius heti ekas kisassa. Se olisi villi. Kamo. Katsotaan tulosveikkauksia, mitä jengi laittoi kanssa. Kiitos mä Veikko jo. Veikko, iso kiitos 8 kuukauden jäsenyydestä. Ei, kyllä mä kiitän. Kaveri höpisee omia. Hei, jos tää kanava ei ole tuttu, niin täällä on vähän juontaja on vähän sekaisin aina välillä. Se riippuu päivästä. Välillä on ihan freshia. 8-0, 11-1. Ei mennyt 10 tehdä. Mä just tänään googlasin, että Suomi on tehnyt viimeksi, jos mun googletustaidot oli oikein, että kun Suomi on tehnyt viimeksi 2003 yli 10 maalia MM-kisamatsissa. Eli se ei ole kauhean yleistä tehdä yli 10. Ja siis Sveitsi voitti Britannia vain 4-1. Mä uskon, että me 10 tehdään. Vaikka Latvia vastaan oltiin kyllä niinku ihan sairaassa tikissä. Kerttu, tuukse syliin? Tuukse syliin? Joo, tuukko syliin? Niin hienosti. Tuutko näyttäytyy livelle? Niin kuin live haluu nähdä. Maailman sepeillä Kerttu koiran. Kerttu, paljon päättyy. Niin. Jos mä pääsen nauttimaan sun seurat perjantai-iltana, niin pääsee chattikin. Vai mitä? Paljon päättyy. En mä tiedä. Kuka on Kertu suosikki? Kertu tykkäs kyllä puljusta. Ihan varmasti. Noi. Ihana Kerttu. Mietkö sinne? Kato, mä laitoin Kertu sängynkin tonne, jos niin saatais Kerttu-kamera tänne näin. Oona ei ole nyt kämpillä, niin se on täällä mun kanssa. No. Ei se halua. Se on kamerauja. Sen mä oon kyllä huomannut. Hirveä hana päällä, mutta aina kun kamera esiin ei niinku yhtään mihinkään. Moi, nappiselmä Kerttu just näin. 8-1 Suomelle. Helenius hattu, Sasha 0+5. 0+5, oh my god.
Mulla oli tossa IHF Fantasys tosiaan Mikke tänään, sitten mulla on Korpisalo, toivon nollapeli. Ja hei, jos te ootte pelannut IHF-appia, se on tosiaan ilmainen tapa pelata Fantasy-appia joka päivä. Ja vaikka te ette osallistunut vielä, niin nyt teillä on chanssi sit playoffeista, jos te aloitatte, niin chanssi voittaa palkintoja. Tulee joku playoff-liiga erikseen, mistä voitti ykkönen, oliko se 500 plus lippuja ensi vuoden kisoihin. Niin mikä siinä ilmaiseksi pelailla ja katsoo, jos pystyy voittaa. Olisiko tänään Eki maali? Jaha, Pendo. Vielä Sveitsi. Mennäänkö? Pendon johdolla me mennään kisoihin. Pendon johdolla me mennään, Pendon johdolla me mennään, Pendon johdolla me mennään torille. Kerttu tykkää Barkovista. Tykkääkö? Tykkääkö sä Barkovista? Niin, kiinni jäit. Se on ihan ihmeessä, kun mä puhun sille. Mitä tää tyyppi sekoilee? Ui, saakeli. Nyt lähti koko homma liikkeelle. Mistä pelin voi katsoa ilmaiseksi, kun netissä, kun ei TV-kanavat toimi? Itse pelaan Leijonapörssiä. Miten se Leijonapörssi toimii? Mä oon ihan innostunut tähän fantasyin. Mä pelaan kyllä ensi kaudella kaikki Hockey Game Tainerist ja kaikki. Siis mulla on paljon kivempi katsoa näitä pelejäkin, kuin toi fantasy on. Siis ihan oikeasti. Seuraa niinku itse, tietää enemmän. Mutta se on erikoista, että Iso-Britannia ei ole ikinä tehnyt edes maalia Suomen häkkiin. Tää? Eikö oo? Mitä? Voiko olla toi faktaa? Että Iso-Britannia ei ikinä tehnyt Suomeen vastaan maalia. No sitten Korppari on ainakin fantasy hyvä maalivahti. TV-kaista lagaa. Mä en ole käyttänyt TV-kaista, mä en tiedä miten se toimii. Enkä suosittele nyt niinku striimaina teille. Mä en tiedä kuinka legit se sivu on. Miksi se Manninen tungetaan sinne top 6? Hei, mä en oo kattonut ketjuja. Katsotaanko ketjut kimpassa? Onko ne samat kuin eilen? Onko ne samat kuin eilen? Katsotaan tosta noin. Eli Suomi vastaan Iso-Britannia, Great Britain. Yes sir, siitä niin. Miten Kanada voitti Slovenia vaan 3-1? Siis oh my god. Celebrity painaa 0+0 ja on melkoista settiä. Jes, ai että mikä ykköskenttä. Ai että mikä ykköskenttä, chatti. Kattokaa tätä. Oh, huhhuh. Nyt on niinku älytöntä. Meillä on Granlund, Barkov, Helenius. Ai että kun on hieno. Heinolla Jokiharju pysyy samana. Vitsi vaan fiilaa tätä. Meidän ykkönen tulee dominoimaan ihan törkeästi. Sitten Saarijärvi, Lehtonen, Puljujärvi, Lundell, Manninen. Okei. Eli meidän kakkonen on muutettu. Manninen, Lundell, Pulju. No, okei. Mä näen ton paperilla. Siinä on Lundell 2 suunnan luuta. Manninen puhdas playmakeri, Pulju on semmonen grinderi. Maalinnos pelaa, sniperi, osaa ollut hulluneskisoissa kyllä. Ihan suojaa kiekkoakin. Hämeenaho, Ratu, Puistola. Onks vähän jotenkin... Vähän semmoista ryminää puuttuu tästä ketjusta. Eikö se Pulju kuuluisi tohon enemmän? Merellä, Björninen, Mäenalainen. No toi 4 on ollut sama koko aika. Okei. Ui, saakeli, väärä. Semmoset ketjut. Joo, en mä oikein tiedä. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon tosta. Onks tää muuten parempi? Hetken, mulla on 2 tämmöstä. Tässä on vähän isompi chatti. Joo, tää on parempi. Näin. Ja korppari kentälle. Upea nähdä. Kerttu tykkää Granlundista. Pelatko liigaporssia? Mä en oo ikin pelannut mitään noita. Rehellisesti, mikä olisi sun torjuntaprosentti tässä pelissä, jos pelaisit? Hei, come on! Ai, jos mä pelaisin Britanniaa vastaan. Monta vetoa Britannia saatana? 8? Ei mene yhtään enempää, hei, come on nyt. Vähän luottu. Britannia on ikin tehnyt maaliin meitä vastaan. Mä päästän sen 1, mä päästän sen ensimmäisen. Ihan maks 2 menee 8 vedosta. Siis eihän siis nähdä veskareille aivan, siis te voitte meidät chatista tonne maaliin. No ei ehkä ihan. Britannia lähtisi vetää punaiselta silloin. Hämeenaho Mannisen tilalle. No ei, mutta sitten mun mielestä laidas ei ole tarpeeksi pelin tekemistaitoa mun mielestä. Jos on Hämeenaho ja Pulju samassa kentässä, se ei mun mielestä toimi. Mun mielestä se Manninen on ihan hyvä siihen Puljun laidalle. Se on mun mielipide. Joo, toi on kyllä nihkeä, että ette Elisankaan pysty kattoo. Siis sairasta. Miten ennen kisoja just. Ja Pendo aina kädet taskussa. Aina, siis joka ikinen kerta. Joka päivä ja joka ikinen yö. Siis perjantai-illan striimissä. Huhhuh, kuinka usein on tämmöistä herkkuu teillä? Perjantai-ilta se on vähän eri fiilis aina.
Hei Kerttu, ei siellä oo ketään. Eikö olis meidänkaan täällä? Mun pitää päästä toi koira, kun se huutaa tossa. Noni. Oho, mikäs toi? Jes. Noni. Mä sanon taas, kun kiekko tippuu. Britteen coachi, lädit, palatkaa sinne futiskentälle. Ei riitä. Ja Korpisalo, 0-0. Joo, mäkin katon Viaplaylta. Unkari voitti Britit 5-0, jenkit voitti 5-1, Sveitsi 4-1, what the fuck. Joo, ei se nyt aina. Kovat jenkit säästelee aika paljon. Mutta Sveitsi ei kyllä säästely eilen. Sveitsi ei vaan tehnyt paikoista. Sveitsillä oli ihan hyvä tempo eilen. Matt Robson Unkarin maalissa. Huhhuh. Mä vaan tallennan ne pelit, niin näkee tallentesta vähän. Tulee lähetysjäljessä, mutta ei voi mitään. Mä en ymmärrä tuota tallennusta, että mitä toi niinku meinaa. Noniin, kiekko tippuu. Nyt. Suomi vastaa Britannia. Suomen 5. peli jälkeen MM-kisossa 2026. Monta maalia Suomi tekee tänään? Mun veikkaus 8-0. Ja hei, kannattaa olla liveis paikalla nimittäin. Jos Suomen pelaaja tekee hattutempu tänään ihan kuka vaan, mä laitan Nathan McKinnonin Colorado-paida. Komeilee tuolla taustalla, niin jako chatille. Kamo. Siitä pikku TikTok-intro. Ja toiseen suuntaan. Saman tien, kuka tekee ensimmäisen? Meidän 3 aloittaa täällä. On Hämeenaho, on Puistola. Tää on jännä, kun me ollaan pelattu tää turnaus niin hyvin, ja silti me vatkataan näitä kenttiä koko aika. Mut meillä on kyllä ollut vähän vaihtuvuutta tässä rosterissa. Tulee Mikkeä sisään, tulee Helen just sisään, niin silleen käy kyllä ihan järkeä. Meidän 3. kenttä on vähän outo, mutta nyt on meidän 1. Siis ai että, ja Konsta. Mitä keksii Konsta? Hakeeko Mikkeä sinne? Ja hei, nolla! Siinä kesti minuutti. Ai että mikä lämäri. Lämärit tulee. Komea häkki. Annetaanko heti? Onko Heinolla hattutemppu ja McKinnonin paita? Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Ville Heinola. Eilen oli Fantasyssä, ei tehnyt yhtään. Nyt kun se ei oo, niin heti lämäri yläkulma. On se. Helen, jos saattaa poikittaa ja aika nätti. Aika nätti kuti. Ihan sinne kenkälaatikkoon. Laitetaanko vielä kenkälaatikko? Olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. 1-0. Minuutti per maali. Tehtäisiin 60 maalia tässä pelissä. Nyt ei tullut maalia introssa. Joo. Se on aina ikävä, tulee maali intro. Mulla on Heinolla liigapörssi kapuna. Aika kova. Se on kiva, jos te pelaatte noita fantaseja tai leijonapörssejä tai mitä ikinä. Sitten pelaaja suorittaa. Mikke, kattokaa nyt sitä. Tanssii. Ei herra jumala. Miettikää, että siis Britannia pelasi vielä eilen. Väsyneillä jaloilla. Aika paha. Helenius eka piste. Jep, eka vaihtoa hei. 1 suorittaa heti. Mutta tää on vähän, tiedätkö, tämmönen Britannia-peli, että kuinka paljon tää antaa sit kuvaa. Tää voi antaa vähän väärääkin kuvaa niin tietyssä tapauksessa, että miten ketjut oikeasti toimii. Okei, tää on ihan yhtä päätä. Chatti, monta vetoa korppari saa tänään? Monta torjuntaa korpparilla? Mä sanoisin 8 aikaisemmin. Saa se vähän, pääsee se 10. Annetaan 10 tasa. Kyllä Britannian 10 pääsee. Se on niinku 3 per erä ja sitten 1-4. Se kuulostaa aika hyvältä. Ja Manninen viiva. Hyvä toimari. Me ollaan tultu niinku asenteella tähän. Ei lähdetty yhtään antaa siimaa perjantai-illa Thrillerissä Britannialle. Ja pulju. Hieno paine. Ihan niinku jäätävällä effortilla. Mä tykkään tästä, että ei lähdetty yhtään tää Britannia tempoon mukaan. 11-0, 12-10, 15-9 vetomääriä, joo. Monta Korpisalo oli viime matsi? Mä en itse asiassa tiedä. Ja Björninen kulmas. 4. kenttä. 4 oli kyllä aivan hullu siinä viime pelissä. Latviaa vastaan. Dominoi menemään. Ja viiva. Hieno kääntö. Ja Bobi. Ja siellä on Björninen ohi kiekosta.
Oli ihan mielenkiintoinen keskustelu Viaplay Studiossa ennen kuin kiekko tippui jäähän, että pitäisikö ykkösyyveen pakkina olla Lehtonen, joka on jaettu pistepörssi kärki Suomella tällä hetkellä, vai toi Heinola? Mitä chatti on mieltä? Kyllä mä sanoin, että se Heinola. Mä oon tykännyt siitä Heinolasta. Vaikka nyt Bobilla on enemmän pisteitä, mitä ikinä, en edes tiennyt sitä, mutta mun mielestä Heinola on ollut hyvä tässä näissä kisoissa. Mä oon tykännyt siitä siinä piikissä. Bobilla on ollut vuosia siinä jo. Se on hyvä siinä kakkosyyveen. Hieno rädyltä. Ja onko Bobi vetää ohi? Se olisi pakit voinut laittaa 2-0. Onko pelkät pakit tekee maaleja tänään? Hienolla liikkeellä. Ai että kun pelataan nätisti. Mistä löytyy? Ja viivasta. Ohi kiekosta. Ai, kun vähän löysänyt puistolta. Peliä! Hyvä. Ja nyt on tila. Hämeenhaus naipille. Ai että millä muuvilla, onko häkissä? Aika kiva jalkahillo siihen viivan päälle. Sytyn yritykselle. Yritetään alistaa Britanniaa, just näin. Kato, Kerttu on mennyt sänkyyn. No hoi. Siellä se on. Kerttu-kamera. Se on ihan ihmeessä, miksi mä puhun sille koko ajan. Joo niin. Kumpaa on enemmän, Suomen maalit vai Korpisalon torjunnat? Tossa olisi muuten hyvä vedonlyöntikohde. Moro pingviini. Moro vaan kaikille. Tällä kertaa sun Viaplay on katsomaan 5 edellä. Mitä? Mä oon edellä? What the hell? No tää on ihan uutta. Okei. Mutta hei, livessä on se hyvä, että voitte, jos te haluatte laittaa samaa kuin minä, niin te voitte liven tubessa niinku paussaa. Laittaa uudestaan päälle. Että voitte laittaa sen niinku samaan kohtaan kuin te, että se on siitä hyvä. Tietenkään, jos mä oon jäljessä, niin niinku etupeltoon teette saa sitä. Ja Mikke, ilmaveivi! Eikö lähtenyt Mikke? Come on! Hei, nyt Kerttu, just olit hyvin siinä. Ja Helenius. Heinola illa toinen. Ei. Hienon näköistä ollut ykkösen pelipari ekaa vaihto. Mutta kyllä tasoero aika iso näihin Britannian kavereihin. Mutta tää on Heleniukselle ykköselle muutenkin niin hyvä peli tälleen niin kuin hakea kemioita. Vähän mihin jengi liikkuu ja saada itseluottamusta ja ei sitten nyt haittaa ole. Mutta mitä mieltä te olette tästä? Onko kisoissa liikaa jengejä? Liikaa pelejä, liikaa jengejä? Mä sanoin, että ehkä se on vähän kaksipiippunen. Tietenkin näitä pelejä ei ole niin sytyttävä katsoa, mutta joku heitti hyvä argumentti näinkö mä jossain IG:stä tai jossain, että tää kasvattaa peliä aika niinku hyvin. Että on tämmöisiä ns. Pienempiä maita tai Britanniaa tai tiedätkö Italiaa ja tämmöisiä. Ei ole aina ne samat maat pelaa vastakkain. Vaikka tasoero on kyllä siis aivan niinku jäätävä. Mua kiinnostaisi, että mitä Britannia niinku puhuu niitten kopissa ennen vaikka tämmöistä peliä. Niinku mitä ne puhuu? Onko ne sillä, että yritetään häviä niinku maks 5 tänään vai mikä se on niinku motivaatio? Annetaan kaikkemme. Ja toiseen suuntaan. Tää on kyllä harvinaista, että mulla on edellä teitä. Tää on jotain, tää on ihan uutta. Mutta edelleen live voi pausetta. Siitä ei saa valittaa kyllä, kun live saa taaksepäin. Hirveä mylly Britannialla. Ekaa kertaa kiekon kanssa meidän alueella silleen kunnolla. Ei saanut ekaa vetoa vielä. Oliko se mun 10 vetoa liikaa? Paljon ne sai eilen Sveitsiä vastaan? Kattoko. Mäpä kato. Paljon Suomi sai Sveitsiä vastaan eilen. Tsekataan tästä puhelimesta. Vähän.
Vähän hätäinen Hämeenholttonen lait. Britannia ei pääse kyllä millään kiekkokontrollilla. No hei, eilen Briteillä 14 vetoa Sveitsiä vastaan. Ekaan erään 2, ekaan erään 3, toiseen 2 ja viimeisen 5. Okei. 14 on ihan ok jo. Jotkut voittaa Stanley Cup playoffeissa Game 7 niillä noilla vetomäärillä. Montreal. Onko muuten Montreal menossa Stanley Cup-finaaleihin? Pikku alistus Carolinaa vastaan eilen. Hieno Barkov. Eikö ole häkissä Mikki? Ja katko. Ketkä nousee B-sarjasta ensi vuonna A-sarjaa? Eikö ne ollut pelattu jo? Eikö se ollut Ranska ja Kazakstan? Mä kuulin tänään siitä, mä katsoin sitä Kanada-peliä, niin sellaista ei mun mielestä sano. Mutta korjatkaa, jos on väärässä. Helenius ei enää koskaan mene AHL. No, se on 50-50. Varmaan jos pitäisi veikata, niin samaa mieltä. Englantiin ne puhuu. No niin, siellä GP vaan, että pelatkaa vaan, mutta me ollaan hävitty tää peli. Onko? Laittaako Britannia kopis vaan, että... Se on muuten sillä lailla, että pojat, me hävitään tää peli. Kuka on sun lempi Suomen pelaaja? No näistäkin sellaista Pulju, ihan helposti. Mä oon sanonutkin teille. Pulju, kesällä Pulju tänne näin, kuvaa mukaan video. Siis oikeesti. Pakko saada onnistu. Mutta sanotaan, että Puljun jälkeen, niin... No onko se Mikke? Kyllä se Mikke on aika legenda. Mun on vaikea heittää ketään Mikke edelle. Kazakstan ja Ukraina nousi. Ai niin, Ukraina eikä Ranska. Joo. No Kazakstan meni ainakin oikein. Ei saa näyttää peliä. Kummalla lähti sitten finaaliin Kanadaa vastaan? Korpisalo vai Annunen? Siis kyllä Annunen on meidän ykkönen tällä hetkellä. Tämän hetken näytöillä. Ja selkeästi, miten nämä pelutukset on mennytkin, niin Annunen on saanut ne ns. Pahimmat tähän asti. Jenkit ja ton Saksan ja Latvian ja... Mut ei, siis tällä hetkellä pakko sanoa Annunen. Kyllä Annunen on pelannut sen paikan arvoisesti, että pelannut loistavat kisat. Siis se yksi helppo, ehkä Latvia vasta se eka maali meni helposti, mutta ei, niitä nyt sattuu kaikille, ei se nyt niinku muuten mitään. Noniin, lädit alueella. Ei me korpparille, kato kun se näyttääkö räpylällä vaan. Munkin pitäisi aina oikeasti lätkästä, tulee rällälle kuti tai otat haltuun, niin sit sä vaan vähän aina nostat sitä rällää, että siellä se on. Tykkään tosta. Ruotsi-Italia 1-0. Jaha, kuka laitto kiekon pussi? Mulla on Raymondi tuplana mun fantasissa. Mun kapteeni tuplapelaaja. Noniin. Lähdetään omista. Mä siis tykkään ihan sika meidän pakistosta. Mä en muista, milloin meillä on näin vähän ongelmia ollut avauspelaamisessa niin kisoissa. Korkea maila. Ja Maninen näyttää, että ei oo. Tuomari, hei, mitä tää on? Tuomari. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Mikä korkea ollut? Ruotsi. Ei Ruotsi ole tehnyt maalia. Mitä te sanotte täällä? Mä turhaan kattelen tuloksia. Minkä ikäinen oot? Mä oon 27 täytään, 3 päivän päästä. Että semmoista. Koen vielä itseni nuoreksi, mutta kyllä sitä ikää rupeaa vähän tulee pikkuhiljaa. TikTokissa sanottaisiin, että pushing 30. Milloin huttia? Katsotaan Suomen aikataulu ensi viikolla. Riippuu vähän, mitä Suomella menee nuo aikataulut, että tuleeko ensi viikolla. Ihan viimeistään kisojen jälkeen. Happy birthday, Unk. Hei vittu. Unk. Taita maanantaina 20. Onnittelut sinne. Eki maali Britellä, niin nekin voi voittaa joskus. Juu. Vaihtaa kansalaisuutta. Niin kuin tää Tolvasen Broidi. Mennään Britanniaan. Siellä olisi muuten hullua tehdä. Siis se olisi hullua blogikotsaa meillä britteihin pelaa lätkää.
lädien kanssa sinne. Ai että. Ui. Noniin, britit meidän päässä. Katsotaan mitä keksii. Viiva. Maaliheitto. Joo, mylly pyörii. Ei britit kyllä mitään vaarallista saa. Eka 10, 1-0. Hei, jonkun Suomen pelaajan pitäisi tehdä hattu, niin katsojille menee McKinnonin paitajako. Ei hyvät näytä. Ja onko siellä? Ei oo. Hyvä koppi. Ai! Hei, hyvää aikaista syntymäpäivää, T-Goat Eki. Iso kiitos Hetsa boy, 2,50 €. Come on Hetsa, iso kiitos. Isolla Sepolla perjantai. Kiitos paljon. Eki on hyvä maalivahti, torjus 98 päästä 0. Joo, kyllä. Monesko päivä sulla on synttärit? 25. 25. Siitä se mun pelinumerokin, 25. Sulla on aika väärässä. Mistä sä tiedät? Mulla tulee eri tahteja kuin teillä. Ei mulla tule samaa aikaa. Kaikilla tulee vähän eri aikaa. Rahantuloa ei voi estää! Mitä? Hei, hyvää aikaista syntymäpäivää, T-Goat Eki. Miksi toi tuli uudestaan? Mitä? Mikä koodaaja sä oot, Hentsa? Mitä helvettiä? Lähti vaan uudestaan soimaan, vaikka mitä ei tapahtunut. Okei. Eikä ketä ollut tähän mennessä heikoin pelaaja näissä kisoissa? Chatti, kuka on ollut Suomen heikoin pelaaja? Mä en tiedä, onko heikoin oikea sana, mutta Sakari Manniselta mä olisin oottanut enemmän. Enemmän itse. Rahantuloa ei voi estää! Ai! Mullakin on 25,5 kamaa. Noel C2 C5M. Iso kiitos 2,50 €. Samana päivänä synttärit. Se on hyvä päivä 25.5. Täyttää vuosi. Noniin, ja kiekkopelissä. Onko Jokiharju samalla snaipilla kuin Latvia vastaan? Ei se, tai nyt kun oli se sivuverkko. Tuo tulee niinku 2 kertaa, venäs nyt. No, antaa tulla 2 kertaa, en mä tiedä. Hyvä tupla sieltä. Minkä tuo Jokiharju menee pelaa ensi kaudeksi? Mä näin joku uutisen siinä urheilukästissä oli puhuttu, että se oli mennyt sinne Jokereiden kanssa keskustellut. Kyllä mä sanon aika suorilta, että Heinolla olisi liigan paras pakki, jos se sinne menee. Johanssonin kanssa, jos Johansson pysyy siellä. Tulipa helposti muuten jäähy. Ei aika kevyesti mun mielestä Barkov kääntyi. Tai kaatu. Mutta otetaan vasta. Barkov vanha kalamies. Kalastelee siellä. Unkarin Iso-Britannian ottelu oli parempi kuin olympiafinaali. No ei, siis semmonen thrilleri, niin vähemmästäkin. Okei, katsotaan meidän YV. Mikä Granlund voisi tehdä? Kisojen ensimmäinen. Meidän YV on ollut 43% tässä turnauksessa. Se on ollut kyllä hyvä. Voiko Pulju maali edes? Pulju ei pari peliä tehnyt maali. Oliko vain ekojen pelejä hotstreakki Puljulla? Ja Barkko voittaa aloituksen. Ja heti katko. Jokerit just haki jonkun ulkkaripakin, en usko. Okei. Kyllä Jokiharju meille Jokereille maistuu. No sitä te ette varmaan saa. Onko sulla mopo? Ei oo mopo. Mä en tykkää Mä en tykkää prätkistä. MP Granlund tuli auttamaan. No Mikke tulee aina auttaa. Hei, Mikke on maajoukkueen legenda. Onko kaikki aikojen leijona jopa? Kyllä Mikke tulee aina. Monen nyt kisat nää on Mikelle? Chatista joku osaa sanoa. Kyllä se aika paljon on ollut. Rahantuloa ei voi estää! Ja Seppo taas. Katsotaan Mikke. Eki, mikä MP siitä, kun Cameron Hillis lähti SC? No ihan siis perseestä. Siis mun mielestä Espoon paras pelaaja on ollut Hillis 2 viimeistä vuotta. Kiitän ihan kohta Donatesta, vaikka kiinnostaa tää YV. Hentsa voi iso kiitos 250 € jälleen kerran. Ja oli ikävä menetys Espoolle. Ehkä pahin mahdollinen. Mihin Barkko vetää? Tekee McKinnonit. Tyhjistä ohi.
Ei jumalauta. Siis Markko on loistava jääkiekkoilija, mutta maalinteossa voisi kyllä kehittyä. 0 maalia näissä kisoissa vielä. Tyhjistä ohi. Siinä oli kyllä ihan hyvä totti. Hieno kääntö. Ja Heinolalle. Ai että, puhui jo Markko! Mutta oli loistava torjunta. Ja Seppoa tulee koko mikä ajan. MP siitä, kun Cameron Hillis lähti ässiin. Miksi nää tulee 2 kertaa? Mikke kävelee sieltä. Lundell. Heinola. Mikke. Mitä keksii Mikke? Etusee. Hyvä koppi. Oli aika auki toi etune. Katsotaan nyt. Mulla on täällä joku selkeästi vihkossa, kun tulee niinku tuplat. Eli. Onko se toi? No, jos mä käytän täällä kerran. Ehkä se nyt toimii. Mulla on tänään syntymäpäivä. Hyvää synttäri, hei. Kamo. Rahantuloa ei voi estää! Vaan maalipäivä. Ai! Aksu Turtia, iso kiitos 2 eurosta 61 sentistä. Nyt tuli random summa. Iso kiitos. Ja onko häkissä? Rahantuloa ei voi estää! Nyt mun pitää jotenkin saada tuplat vaikka. Helenius. Mitä keksii Hämeenaho? Ja ykkösyyvä. Siitä vois kostaa vetääkin. Ehkä täällä ruudussa ei tulisi tota. Ehkä Seppo ei halua olla vaan hiljaa perjantai-iltana, se haluaa juhlia kanssa. Hyvä haku Heleniukselta. Ei tehty YV:llä, hei. Britit kestää. Hieno muuvi Heleniuks, mutta ei se kyllä tosta mene. Noin kyllä nöydät noi Heleniuksen erkat oikeasti. Tommoset pastamaiset. Siis pari kertaa vaan vedetty ympäri tossa. Keskellä lapaa ja muuten ei mitään. Kova mollari Briteillä. Joo, hyvin pelannut kyllä. Mutta toi on niinku, mites mä nyt sanoisin? Mä oon ite ollut tossa tilanteessa monta kertaa maalivahti, että sä meet peliin ja sä tiedät, että sun jengi ei niinku odoteta voittavaa, että sä oot tässä tilanteessa. Niin toi on silleen aika paineeton tilanne veskarille, että sanotaan, että Britannian veskari päästäisi maaleen tänään, niin sille antaisi kaikki anteeksi. Olisi silleen, että hei, Suomi vastasi, me oltiin ihan myllyistä, eikö se ymmärrettävää. Et siinä on käytännössä voitettavaa tosi paljon, että sit jos sä pelaat hyvin. Ja sit harvoin veskarin on pelejä, että sä voit päästä sen 4-5 ja sä silti oot todennäköisesti pelannut hyvin, koska vetoikin on niin paljon. Nyt oli hyvä kääntö. 1v1. Mitä keksii brittejä hyökkää? Ja pikku kärki Miinalla, terve! Oli aika komea yritys. Siis Lehtostahan vietiin ihan 1000 tossa. Ja Mikke tulee toiseen suuntaan. Mikkäkin vie. Ei. Kyllä britit tuli ihan pelaamaan. Ja Markko tanssii. Onko häkis? Taas ykkösellä. Hyvän näköistä myllyä. Ei saa Helenius takikselle. Ja britit purkaa. Ei tullut pitkä. Harrastatko muuta kuin lätkää? En. Korista mä tykkään pelailla silloin tällöin, mutta en harrasta. Eihän lenkkeily ole mikään harrastus. Mä oon syttynyt niille lenkkeille. Siis lenkkeily on oikeasti hauskaa. Ihan perseestä kun aloitti, mutta nyt kun siihen on päässyt sisään, niin tosi jees. .4.27 erää jäljellä. Ja Kirk. Siis tää Kirk on ilmeisesti Britannian paras pelaaja. Tämähän on pelannut AHL:skin joskus. Näin mä oon käsittänyt. Oliko just eilisessä pelissä, Sveitsi-pelissä, kun puhuttiin tosta selosta. Hienon näköisesti Lundell. Joo, ja britti toiseen suuntaan.
Noniin, Britannian alueella. Ei kauhean pitkälle mennyt. Ja pulju toiseen suuntaan. Bobby Lehtonen. Onko pulju toisella puolella? Bobby! Ei, loistava koppi. Sitten on ihan hullu toi brittien veskapela ollut. Kyllä meillä niinku aika hyviä paikkoja jo. Ei pysy. Siis onko Britannia parempi kuin Latvia? Mutta ei se aina tämmöisiä jengejä vastaan, jotka vaan puolustaa, niin ei se aina ole niin helppoa. Eihän tässä ole tietenkään mitään hätää, mutta... Siis miettikää, kuinka vaikeaa eilen Kanada oli Norjaakin vastaan. Voitti vasta jatkoajalla. Mutta Norja pystyi kyllä tekemään 4 maalia. (2:55) erää jäljellä. Ja syvä. Hyvä mailapeli korpparilta. Mä menen ensi viikolla maaliostoksille. Mäkin ostan maali mun takapihalle, niin saa itekin treenattua mailapelin kuntoon. Korppari on koko ajan. Kato nyt. Korpparilla on niin tylsää, että se haluaa pelaa tuolla mailalla. Saa vähän tatsia kiekkoa. Fiilaa kyllä. Hienon näköisesti purettiin paine. Ja Mikke. Apuja sinne Mikelle. Ei. Siis haloo nyt. Tossa tuli Veikkauksen live-vetokertoimia. Ei maalia loppupelissä. 27 kerroin. Kuulostaa aika pieneltä. No, hereillä nyt Heinola. Joo. Katsotaan mitä chatissa. Kuka huonoin SM-liiga maalivahti? Huonoin. Nyt heitit kyllä mut niinku dösä alle. Ei tuu kyllä ketään mieleen. Kuka se oli viime kaudella niinku semmonen, joka oli niinku huono? Nää on aina pahoin. Kaikki kuuntelee hirveellä. Ei sano mun joukkueesta. No en mä nyt väkisin heitä ketään bussialle, kun ei tuu ketään mieleen. NHL:stä on Picardi. Calvin Picardi. Sen mä osaan sanoa. Kirkki oli silloin OJ Jukureissa. Niin joo, se oli siellä. Mitä kuuntelet ja lenkeillä, musa vai podi? 50-50. Riippuu tosi paljon fiiliksestä, mutta jompaa kumpaa pakko. Ei voi vetää riku raakana. Kirk pelannut yhden NHL-pelin. Okei. Tiesitkö Eki, että Iso-Britannia on voittanut olympiakultaa? Niin on joskus 30-40-luvulla, niin silloinhan varmasti. On kyllä ilo ollut seurata Marderin pelaamista, kun ei ole enää Basthewsia riippakivellä. Ja oikeasti hyvin pelaa ympärillä. Mä en edes lähde tähän. Matthews on kohta oikeasti tämän liigan finaalissa. Siis se olisi mun pahin paine, se olisi Vegas ja Montreal. Siis Marderin Vegas ja Toronto arkkivihollinen Montreal. Siis olisi aivan kammottavasti tämän liigan finaalissa. Ei niinku toivoisi, että kukaan voittaa. Carolina saisi kyllä voittaa tästä loppujengistä. Noniin. Rimpinen huono. Noniin. Sitten valot päällä. Tuleeko nää Bia Prota 26? Ei tuu. Ei tuu 26 enää. Alright. Ja sitten kiekko tippumassa jäähän taas. Näin. Olisiko koppimaali tähän vielä? Vähän pakottamista rädyltä. Mylly pyörii vaan, me ollaan hyvin pyöritetty tuolta laitojen kautta. Britit hapoille kulmamyllyllä. Vähän jotenkin väkisin haetaan tuohon keskelle ja poikittain koko aika. Ei tarvis noin väkisin. Viimeinen minuutti. Vähän musta tuntuu, että me tultiin eka 5 minuuttia tosi hyvältä temmolla. Tää on aika vähän laskenut siitä sen jälkeen. Mitä skipannut? Et sä skipannut mitään, me katsotaan matsia täällä. Oot skipannut sen, että jos Suomen pelaaja tekee hattutempun, niin menee McKinnonin pelipaita jako.
Pakko myöntää, että Edmonton franchise ei ole niin kiinnostava. Kaikki kiinnostaa eri franchiset, ei siinä. 240 katsoja. Hyvin on tullut porukkaa perjantai-illalla primetime hockey. Niinku, upea nähdä jopa. Unkarin pelissä oli ainakin puolet vähemmän. Onko häkissä? Ei. Jengi janoaa sitä McKinnonin pelipaitaa. Mutta missä on maalin tekijät, hei? Ei kansa tullut kattoo hei perjantai-ilta tämmöstä 1-0 tulosta. Hieno pulju, nyt takis. Nätti, vähän jäi viimeinen passi taas. Oi. 20 sekkaa erää. Saarijärvi heittää syvä. Katas brittiveskän mailapeli. Oli hieno lättylaita. Ja Kirkiltä hyvä. Nyt on muuten ihan auki. Britte 92. Pääsi hyvälle vedolle. Nyt oli Korppari joutui ihan torjumaan. Siinä olisi muuten 1-1. Erätauolle ollut mielenkiintoinen. Hei, chatti. Siinä eka erä. Mitä mieltä olitte? Siis me tultiin tosi hyvällä intensiteetillä. Eka femmo oli mun mielestä ihan super. Varsinkin vikakymppi meni ehkä vähän läpsyttelyksi, mutta oli meillä maalipaikkoja. Me pitää olla hereillä kanssa noiden britteen vastahyökkäysten kanssa. Siis toi oli ihan oikea maalipaikka tossa lopussa. Tää näyttää tällä hetkellä niinku, tällä hetkellä peliltä, että tää on tämmönen 3-0, 4-0 peli. Että ei tää niinku huono erä ollut, oltiinhan me pelin päällä, mutta ei tää niinku niin hyvä esitys ollut. Alright. Mulla on sillä, että ei kiinnosta oikein franchise silloin, kun sitä tehdään, mutta joskus puolen vuoden päästä on iso fani Edmonton Friends. No se on kyllä, moni sanoo sitä aina, että alku on tylsää ja sit se lähtee. Se tarvii se tarina siihen. Mutta hei, mun on pakko näyttää teille, jos te ette ole nähnyt, ette te ole nähnyt tätä. Siis mä oon tehnyt itselleni nettisivut, ja eikä nyt silleen, että tiedätte jo aikaisemmin, että mä oon tehnyt itselleni nettisivut, mutta mä oon tehnyt niinku uudet. Kato tossa noin. Kattokaa nyt. Huhhuh. Maksettiin ihan tekijälle, että tekijä tekee meikälle. Ui vitsi, laitetaan tosta noin. Tuolla linkki deskissä, jos haluaa katsoa. Täällä on niinku, eipä tää on tämmönen nopea yhden sivun nettisivu. Pienet esittelytekstit, linkit someihin. Sitten vähän tarinaa enkkukontsasta. Täällä on nämä enkkusomet, mitä mä teen. Sitten täällä on mun turnausvoitot, isommat listattu. Ja sitten täällä on galleria. Täältä voi katsoa vähän kuvia vuosien varrelta. Täällä on vaikka mitä jännä. Tää oli hauska, kun valitsi kuvia tänne, niin ei niinku ite edes muista, mitä kaikkea niinku duunailut tässä vuosien varrella, mutta joo, semmoista voitte käydä katsomassa, jos teitä kiinnostaa. Pakko heittää promoa tuohon. Pelataanko Hertteliä? En ymmärrä, miksi jengi haukkuu Matthewsia, kun yksi kausi eteen sitä paskaa. Nimenomaan, ja ei tää yksi kausi ollut mikään semmonen niinku susipaska. Et jengi niinku yliarvioi Matthewsin NS-paskuuden. Milloin tulee NHL 27? Todennäköisesti syyskuussa. Siis ei se niinku... Katsotaan ensi kaudella. Mikä keissi? Katsotaan ensi kaudella. Me ollaan paljon fiksumpia ensi kaudella ja se on iso juttu, että Matthews olisi 100% terve, koska Matthews ei ole 2 viime vuoteen ollut 100% terve. Varsinkaan niinku sen liikkeestä näkee sen. Mutta toivottavasti se palaa sinne joskus. Pakotettuja syöttöjä vaikeita. Niin on. Mä oon samaa mieltä. Vähän liikaa. Varsinkin kolmoskenttä haki tosi paljon jotenkin poikittain väkisin siihen keskelle. Semmoinen tietty maltti puuttuu. Ykkönen haki kyllä aika hyvin. Mitä veikkaat, mitkä ovat finaalissa? No Kanada ja Suomi mulla oli ennen kisoja, mutta kyllä mulla, jos tällä hetkellä kysyt, niin Sveitsi on mun ennakkosuosikki. Mutta yes sir, mennään tänne näin. Hertel Game. Jos ette tiedä, mikä on Hertel Game, NHL-pelaajan arvauspeli, chatin ylivoimainen suosikki. Tähän tulee siluetti pelaajasta. Tää on muuten default-siluetti, niin me otetaan tosta refreshi. Ei voi estää! Ai! Uudestaan. Iso kiitos tulevaisuuden artisti 1 eurosta. Come on. Eli mitä tästä tulee koko aika default-pelaaja? Hei, haloo, tai toimi nyt tää peli. Toi on toi default-pelaajan naama, niin mä en seitä tätä. No ehkä me vedetään yksi tämmönen. No joo, vedetään yksi default-pelaaja. Tai jostain syystä nyt vaihu. Eli siis Hertel Gameissa sä arvaat pelaajan siluetin perusteella pelaajan. Ja sitten toi on toi default-siluetti, eli toi on yleensä vähän niin kuin no-name-pelaajilla tai ruukeilla. Että toi ei ole mikään kenenkään pelaajakuva. Heitetään vaikka, en mä tiedä, Artturi Lehkonen. Niin sit tää heittää sulle, että
vihreällä tai dataa pelaajasta ja vihreällä näkyy, jos se sun arvaus meni niinku oikein. Esimerkiksi maa, pelipaikka, divari, konferenssi, joukkue. Ja sitten keltainen meinaa, että sä oot lähellä, eli Lehkosen osalta ainoat, mitkä meni oikein, on ikä 30 ja ennen pelannut Coloradossa. Eli entinen Coloradon pelaaja, ikä 30. Me ei nyt ei ole kuvaa mitään dataa, niin tää on vähän vaikeampaa. Mutta ennen pelannut Coloradossa ja ikä on alle 30. No heitetään vain joku entinen Coloradon pelaaja. Olisiko vaikka Kadri ei ole varmaan tässä pelissä enää Coloradossa, on siellä Calgaryssa. Eikö on se itse asiassa laitettu takaisin? Hienoa hei. Mun mielestä herättely on vähän jäljessä. Okei, edelleen. Kanadalainen ja vanha Coloradon pelaaja. Heitetään vaikka Darcy Kemper. Vanha veskari, pelannut Coloradossa. Miksi tässä ei lue, että vanha jengi on ollut Colorado? Tai niin, no joo, kun se pelaa nykyään Kingsissä jo. Mutta joo, ei ole Darcy Kemper edelleen. Meillä ei ole mitään muuta dataa kuin kanadalainen ennen pelannut Coloradossa. Mitä te Makarin veli? Ei, tuo Kerttu live. Kato, Kerttu on tuolla. Siellä se Kerttu makoilee. Makaa siellä, niin myös Kerttunen. Hei, sulla on faneja. Ei sitä kiinnosta, se ihmettelee. Kerttu live. Girardi. Girardi on muuten loistava. Katsotaan. Girardi. Loistavaa. Miksi Samuel Girardille ei ole pelaajakuvaa? Haloo nyt. Hyvä haku, chatti. Loistava haku. Play Unlimited mode. Noniin, no nyt toimii pelaajasiluetti. Okei, eli tässä on pitkähiuksia. Mä tykkään näistä pitkähiuksisista. Kun noit voi nähdä tuon siluetin perusteella pelkästään. Eilen, oliko viime livessä, kun Hedman sai ykkösellä arvattua? Eli itä meni oikein. Tää on jenkki ja yli 28-vuotias. Eli idästä joku jenkki. No mennään vaikka Hughesiin seuraavaksi. Pitkät hiukset, niin osuu hyvin. Jack Hughes. Divari osuu. Eli Metron divari itä, mutta ei ole sentteri. Ja yli 28-vuotias. Eli me haetaan vanhaa jenkkiä idästä Metrosta. Onko Rusti jenkki? Mutta se ei ole niin vanha kuin Rusti, eikä ole laituri. Alle 34-vuotias. Katsotaan, mitä chatti sanoo tähän näin. Mitä sekin päivä? Loistavaa tulevaisuuden artista. Tosi hyvä kuulu. Tehnyt huomista video, joka tulee jäsenille näkyviin huomenna. Tehnyt koko päivän ja ottanut tätä studioa. Sunnuntaina sitten kaikille. Gavin McKenna urasimulaatio. Mutta kaikki hyvin. Tippett Sanderson. Onko pakki? Tippetti oli muuten hyvä haku. Mutta eikö Tippethän on kanukki? Mä oon aika varma, että Tippett on kanukki. Joo, Tippett on kanukki. Mutta mulkin menee kyllä aina sekaisin, että varsinkin jos pelaajat ei ole pelannut niin paljon maajoukkuja, että onko niinku jenkki vai kanukki. Mutta joo, nyt pitää Dougie Hamilton. Ei ole joukkue mennyt oikein, eli ei ole Devilsi. Mietitään nyt. Eli Metron divarista joku jenkki. Meidän pitää hakea pakki tai maalivahti tähän. Muuten ei ole mitään järkeä. Pitää saada vähän selvyyttä. Meillä on 4 arvausta tänään. 8 arvauksella pitää pelaaja saada hei oikein. Alright. Charlie Coyle. Coyle pelaa lännessä. Tää pelaa idän konferenssissa tää äijä. Pitkät hiukset siis. Meidän pitäisi about tunnistaa tää. Ei pelaa, mutta pelaa siis samassa divisioonassa ja maalivahti, niin mä kokeilen quickia, mutta ei ole kyllä tommonen letti. Alright, eli ei ole maalivahtikaan, eli tää on pakki. Nyt tarvitaan hei Metron divisioonasta jenkkipakki. Onko Jakub Slavin? Ei se ole kyllä tommosia hiuksia. Eikä ole pakki. Okei, eli meillä on sentteri arvattu oikea laita. Tää on pakko olla vasen laita. Vasen laita Metrosta. Ikä on lähelle 28 ja jenkki. Vasen laita. Alex Tuck, ei se ei. Meillä on testattu Davies, Pittsburgh, Philly, Rangers, Carolina. Ketä siellä on Metrossa edes jäljellä? Tässä on kaikki Metron playoff-jengit. Columbuksesta ei oo. Voisiko tää olla joku Onko tää joku niin kuin se Kent Johnston? Eikö se ole jenkki? Vasen laita. Ai vitsi, se oli kanukki. Ja ei oo Columbuskaan. Mitä jengejä tässä jää enää jäljellä? Meillä on niinku 6 Metro-jengiä arvattu. Eihän siellä ole kuin 2 enää. Eli siellä on Tatsukki, ei, se on Atlantin divisioonassa Ottava. Blue Jackets, Capsi. Onko Capsin pelaaja? Vasen laita Capsista, jenkki. Onko McMichael? Onko sekin kanukki? Hei, meillä on viimeinen arvauschatti. Nyt ei voi heittää mitään ihan seteliä tänne. Meillä on liian vähän dataa.
Meillä on liian vähän dataa, ei nyt saada tätä. Tää on chatti nyt tää on surkea suoritus nyt. Tää oli vähän niinku yhtä laiska kuin toi Suomen eka erä Brittejä vastaan nyt. Caps ja Islandersi. Voisiko se... No Islandersissa on aika monta. Lee... Onko se kanukki? Se on jenkki. Lee on jenkki. Mennäänkö Leelle? Lee on nyt mun viimeinen. Anders Lee. No... Brandon Duhame. Joo, jos tiesitte, niin ootte parempia kuin minä. Ei herran jumala nyt. Ei ihan onnistunut tää Brandon Duhame tänne. Alright, vielä kerkeä 1 tai 2 ennen kuin mennään toiseen erään. Menee tosi nopeasti aina Hertel Games, kyllä nämä erätauot täytyy sanoa. No niin, siinä pelaaja. Nyt mä annan chatille. Pelaaja, pelkkä kuva. Kuka tää? Hei, mulla on 1. Binner. Eikö oo Binner? Eikö oo Binner? Näyttää ihan, siis, koska Binnerillä on todella ohut se kaula. Sen jotenkin tunnistaa, eikö niin? Vai mitä chatti sanoo? Mitä te luulette, että mennäänkö me siis Binningtonilla? Mä olin antamassa tän chatille, mutta mä oon aika varma, että jos tää ei oo Binnington, niin sit mä annan tätä. Mä sanoin, että tää on Binnington kyllä. Joo, siis ties heti. Ties, kun joistain kuvista vaan näkee. Ei kellään mulla NRissä on noin kapeat kaulaa. Siis oikeesti. Ei oo. Noniin, ai tää on default-pelaaja tätä ei. No defaultit on tylsiä, kun se voi olla kuka vaan. Noniin, nyt mennään chattiin. Kuka on chatti tämä? Mä otan jonkun arvauksen sieltä. Nyt mennään aivan chatille. Nyt chatti pelaa, mä en pelaa ollenkaan. Milloin erä jatkuu? 6 minuuttia. Okei, sieltä tulee Myers Ottinger. Okei, mennään Ottinger. Mä näen vähän Ottingeria tässä. Ottinger. Miten se kirjoitetaan? Ei jumalauta. Eikö se ole Oat? Onko se Oet? Joo, se on Oettinger. Okei, eli länsi, sentraali ja jenkki. Eli lännen pelaaja jenkeistä. Granlundi. Ei oo jenkki. Marner, kanadalainen. Fiala on sveitsiläinen. Eka, joka osuu näihin lännen, sentraali ja USA, niin mä otan. Kuka se chatti on? Aikel. Se on Pacificin divisioon, ei osu divisioonaa, mutta mä voin heittää Aikelin tänne, että saadaan lisää tietoa tästä pelaajasta. Eipä saatukaan mitään. Ei oo sentteri eikä maalivahti. Ei oo sentteri eikä maalivahti lännestä. Kyle Connor. Connor on hyvä haku. Kyle Connor, yes. Ja sit tässä on tosiaan siluetti. Toi Ottinger näytti kyllä, sitä näyttää aika paljon Ottingerit toi siluetti. Ei oo vasen laita, maalivahti eikä sentteri. Eli tää on oikea laita tai pakki. Alex Tuck pelaa idässä. Skei idän pelaaja. Keller on aika hyvä. Clayton Keller. Ei oo Clayton Keller. Ja se ei oo muuten oikea laita. Tää on pakki. Tää on pakko olla pakki nyt. Hei, sentraalista pakki, jenkki, alle 27-vuotias. Nuori jenkki pakki chatti. Nuori jenkki pakki. Tää on täysin teidän vastuulla nyt. Saako chatti 8 arvauksella? Faberi. No Faberi osuu näihin. Mennään sillä. Brock Faber. Noin, pakki se on. Nyt osuu tosi lähelle. Meillä osuu kaikki paitsi ikätyyli 1 päähän ja sit numero. Numero on yli 29, mutta alle 81. Ja pakki Centralin divisioonasta. Joukkuettakaan ei ole saatu. Malinski. Joo, Faberi sanoi jo moni. Nyt rupeaa olemaan vähän tiellä toi mun kamera. Mä vähän siirrän mun kameraa alemmas, niin ei oo tossa noin. Ihan tossa. Okei, Malinski sanoi aika moni. Sanotaan Malinski. Sam Malinski. Hyvä haku taas chatti. Hyvä haku, mutta ei osu. Melkein kaikki osu. Vielä tarvitaan. Niin se pelaa Pritsissä nykyään. Totta, oot oikeassa. Mutta ei oo Skei. Come on chatti, teillä on viimeinen arvaus. Ette te on näin huonoja. Ihan niin kuin olisi itekään saanut. Joo, en mä kyllä. Mutta meillä on aika paljon dataa tässä. Mutta muistakaa nuori pelaaja. 24-25-vuotias. Pakki. Onko Ufko? Baijumi. Mikä on chatin lopullinen vastaus? Mitä te laitatte sinne? Meillä on viimeinen. Pakki. Centralin divisioona. USA.
Ton näköinen kaveri. Mikä on teidän viimeinen vastaus? Onko se Ufko? Ufko on heittänyt muutama. Kattokaa ikää. 24-25-vuotias. Mä näen aika paljon tätä Ufkoa. Joo, me mennään, chatin vastaus on Ufko. Onko Ryan Ufko? Alex Vlasikki. Okei, vaikea, mutta oli haettavissa. Ei ole mikään ihan pieni nimi kuitenkaan. Nyt menee hommat. Mikä tää? Kauan velas nyt? Kato. Mikä tää on? Kalja? Mitä helvet? Mitä mä oon ladaillut tänne? Play again. Olipa hämmentävä. Otetaan se refresh. No hei, nyt mä liityn taas keskusteluun. Aivan sliipattu. Mua kiinnostaa, mikä toi kalja oli. Mitä mä oon niinku hakenut tuolla? Noin. Tää näyttää Alex Tukilta mun mielestä. Siis aika harvalla on niinku noin pitkät hiukset. Idän pelaaja. Oikea laita. Kellä on tommonen niinku ihan... Siis Konsta Heleniuksella on tommonen letti. Ei täällä ole kuin Samuel Helenius. Ei Konsta Heleniusta edes oo täällä. Joo, Konsta ei oo täällä. Daaliini. Onko Daaliin? Itä-Atlanti. Ei, mutta ei osu Buffaloa tää chatti. Ei oo Härkädee, mutta Härkädee on hyvä haku. Annuselle ei ihan hiukset riitä kyllä tähän. Drysdale on hyvä. Drysdaleilla osuu. Drysdale. Joo, eli Metron divari. Mutta se on tosiaan hyökkääjä. Alle 24-vuotias, eli tää on tosi junnu, hei. Siigrasi. Joukkue ei osu Siigrasissa. Alle 24-vuotias, tolla letillä. Kuka on noin leijat, että niillä on noin pitkä letti? Metron diva. Onko Jarvis? No eikö Jarviks? Mutta Jarvis ei ole noin nuori. Mutta voidaan ottaa se, niin saadaan lisää tietoa. Ei saatu mitään lisää tietoa. Jarviskin on 24. On se perhana. Cooli Leonard. Onko Leonard? No divari osuu, joo. Divari osuu. Leonard. Ryan Leonard. Hyvä haku, chatti, hyvä haku. Se on yli 21, mutta alle 24. Ei ole USA eikä kanukki. Eli nyt mennään niinku euromarkkinoille. Tsekki, Sveitsi, Suomi. Ei tää kukaan suomalainen ole. Hei, peli alkaa. Okei, me ei kerätä tätä. Mä näytän tän nopeasti teille. Mä arvaan ihan randomilta sitä. Niin mä näytän, kuka tää on. Petri. Ai, se oli Ville Koivunen. Te sanoitte chatissa sitä Koivusta. Se oli suomalainen, perkele. Se olisi... Vähän pidempään olisi ollut aikaa, niin tohon olisi kyllä saanut. Jes, toinen erä. Mun pitäisi täältä laittaa tää Ai, mulla alkoi jo toi timeri. Pitää ottaa toi uudestaan. Eli toinen erä, jes. Ville Koivunen. En muistanut, että Koivusella on noille ja letti. Näin. Jes. Ja kiekko tippuu mulla NYT nyt. Alright, toinen erä. Chatti, monta maalia nähdään tässä erässä? Mitä luulet? Ekas eräs 1. Kyllä me nyt tehdään 3 tähän erään. 4-0 tilanteessa lähdetään kolmanteen erään. Pitää uskoa. Ruotsi, Italia 2-0. Okei. Nyt mä käyn katsoa ketkä on tehnyt siellä maali. Ruotsi, eka erään 2. Grundström ja Stenberg. Ai että Stenberg, ai että. Antaako Torotolle näyttöjä? Ottaa enemmän kello. Kuka sun lempi IFK-pelaaja? Lehterä. Lehterä on ihan mun lempi liigapelaaja. Pelijäly on aivan eri levelillä. Niin kuin verrattuna muihin liigapelaajiin. NR-tausta näkyy. Noniin, ja britit viivan kautta meidän alueella. Aika hyvä toivari. Nyt on muuten tilaa. 4-2. Joo, riskillä vaan. Eikö me parempaa saatu tosta? Hyvä haku. Ja Mikke. Mikke oli tosiaan mulla fantasyssä. Tarvitaan tehoja. Vitsi, Mikke on pari kertaa ollut tuolla maalin takana. Sieltä on ilmaveivi voinut lähteä. Eikö ollut maalissa? Mitä? Näytti muuten ihan maalilta. Mutta ei uponnut.
Lempirallikuski. Markus Grönholm. Lasketaanko sitä aina? Up in the ass of Timo. Aivan niinku uskomaton haastattelu. Hyvä haku Barkovilta. Mä tykkään, kun Barkov vetää. Vähän suoraviivaisuut siltäkin. Tuo Barkovin tilaa. Ja sieltä Heinola. Heinola on tullut vitsi, jos teillä on ollut Heinola Fantasysta, saatte paljon pisteitä. Teki ekan maali, todennäköisesti voittomaali, ja nyt se vetelee täällä koko aika. Ja Mikke, anna mennä vaan, mennä. Just näin. Hyvä haku, Mikke. Kutia vaan. Hieno Mikeltä. Ja Helenius. Vähän vaikee. Mikki oli kiinni. Mikki olisi kautattu pois. Hyvin on kyllä Britannia puolustanut tuota keskustaa pois. Ei me nyt mitään niinku ihan supervaarallisia paikkoja tästä keskeltä saada. Ja heti Lundell kävelee, kun sanoo. Nyt se on kyllä oikeasti. Miettikää nyt brittejä. Siis eilen joutui pelaa Sveitsiä vastaan ja nyt Suomeen. Hieno kääntö ja Lehtonen. Ei. 3 metriä yli. Ei voi 2 metrin vedot mennä 3 metriä ohi. Nyt on Puljulla tilaa. Anna mennä Pulju. Ei. Mihin se ranne jäi? Ei Puljilla noin ripuli rannettaa. Hieno Pulju. Ja viiva. Nyt olis takis. Ei. Ei löydä. Hyvä taistelu. Ihan samalla lailla tultiin tähän toka erään kuin eka. Heti tämmönen 5 minan mylly tänne Britannian päähän. Ja viivan kautta. Me pelataan kyllä hyvin viivan kautta koko aika. Ei oo vaan pomppinut oikein nuo viivavedot. Ehkä vähän ajoituksetkin hukas noissa. Hyvä on. 18-6 vedot. Siis Briteillä 6 vetoa jo. Ei oo kyllä tuntunut siltä. Mistä se vois katsoa peli? MTV tai Viaplay. Muualta ei taida näitä MM-kisapelejä valitettavasti nähdä. Okei, nyt oli ihan käsittämätön hassi tuolta Britannian pakilta ja taas ohi. Mulla on kyllä paljon vedetty ohikin tässä pelissä. Siis mä tykkään Rädystä, se on ollut hyvä näissä kisoissa, mutta silloin kyllä niinku, aina kun se saa kiekon, sen eka juttu, mitä se aina katsoo maali edusta pakotus. Ehkä, nyt tulee ehkä vähän jopa raffia palautet, mutta ehkä mun mielestä Rädyltä puuttuu semmoinen tietty kyky hahmottaa niinku yhden syötön yhtä syöttöä pidemmälle. Eli Helenius katsoo aina sen, missä se, kun toi Räty katsoo aina, yrittää jotenkin aina katsoa, missä on se ratkaiseva syöttö. Mutta ei vaikka ajattele silleen, miten vaikka nämä Crosbyt ja Barkovit silleen, että vaikka, että hei, että mä voin laittaa tuolta kulmasta ja sitten se kulma ei voi laittaa maali eteen. Tai hei, tuolta viivasta voi saavuttaa tuonne toiselle puolelle, ja, jos ymmärrätte, mitä haen takaa. Ei toi ole huono, mitä se tekee, varsinkaan 3. ja 4. ajalle, aina vähän niinku maalia kohti, mutta ei se niinku... Ei sillä tähtipelaajaksi tuu. En tiedä, näkeekö chatti samalla lailla. Mun mielestä se on Rädys ollut aina vähän. Mut toi on kyllä, täytyy sanoa, että toi on tosi monella pelaajalla, mitä mä sanon. Hieno Puljulta. Hetkinen. Oli muuten läpäri lähellä. Briteille. Ja Suomella aim-assistia tänään. Ja paljon ollaan vedetty plekseille. Hyvin voitettiin irtokiekko. Ja 4.
Ei ole nelosella samalla lailla verkko heilunut kuin eilen. Ja katsotko spoilaa. Olisi ollut kyllä loistava jinksi. Häkissä. Täällä on niinku tämmönen... Täällä on merellä ja mäen alainen höystettynä Lundelilla. Tää taitaa olla ihan vahinko vaan. En usko, että nää pelaa muuten vaan. Muuten vaan samaan aikaan. Hyvä on. Ja kutia. Ei. Kyllä Britannia puolustaa sydämellä. Milloin tulee chatti seuraava maali? Mihin aikaan? Ja kummalle joukkueelle? Veskari ottaa noin. Eikä mikä on parempaa kuin poika treeneistä ja Ekin kisastudio. Poika on itekin veskari ja saa sun videosta vinkkejä. Kiitos siitä. Hei, loistava kuulla. Iso kiitos, Tedi. Toi on kyllä kiva. Jengi saa vinkkejä. Itse koko junnua ja imutti, niin voi jakaa niitä viisauksia sitten, että mitä ei kannata tehdä eteenpäin. Ootko ikinä ollut jäällä Komarovin kanssa? Siis silloin, kun mä olin Espoon jäillä, niin silloin Leksa tuli sinne jäälle. Mutta ei se niinku vedellyt mulle, se oli siellä toisessa päässä. Sillä videolla. Näkyy täältä myös peliä. Ei näy täältä peliä. Valitettavasti. Latvia on ollut A-sarjassa yhtäjaksoisesti vuodesta 97 lähtien. Latviahan on nykyään ihan niin kuin, ei nyt niin kuin mikään maailman top 5 lätkämaa ole, mutta ne on siinä niin kuin sen jälkeen. Eihän siitä ole pari vuotta, kun Latvia otti pronssia MM-kisoista. Latviahan on ihan jees. Pelasivat eilenkin kohtalaisen hyvin. Niin oli jo. Kyllä Sveitsikin loi tilanteita eilen, mutta se oli aika samannäköistä kuin tää. Et ehkä semmosia niin kuin ihan A-luokan vaarallisia ei tullut. Ne on oppinut puolustaa. Ei tuu maalia enää. Onko 1-0? Ei sentään. 33-23 Manninen tekee. Siellä oli hyvä veikkaus. Mä sanoin, että 3 minuuttia niin me tehdään. Mulla oli se Mikka Granlund Fantasys. Mikka Granlund tekee. Milloin lisää NHL Slapshottia? Hyvä, kiva nähdä, että jengi tykkäs. Yritän ensi viikolla, mutta katsotaan. Jos se ensi viikolla, niin varmaan sitä seuraavaa. Näkeekö mistään ilmeisesti tätä peliä? MTVltä, jos sulla on telkkari ja pääset MTVt kattoo. Ja homma jatkuu. Taas yli. Vähän vaikea Mikeltä. Ja paine. Parkkov ei ikinä hävinnyt kulmakamppailut, jos se on ekanakin jakolla. Hyvä haku Parkkovilta. Ja toiseen suuntaan. Pitää olla hereillä oikeasti näitä vastareilla. Kyllä britit lähtee 3 heti kun on paikka. Ja Barkov. Vähän löysä veto. Toi on kyllä, jos Barkovin niinku... No heikkous on nyt vaikea. Heikkous on ehkä väärä sana, mutta jos Barkovin niinku kehitettävin kohta sen pelissä, niin mun mielestä on maalintekokyky. Ihan niinku kevyesti. Siinä se voisi kehittyä. Kato, tossa oli se räty, mistä mä puhuin äsken. Väkisin puskee tuohon väliin ja yrittää vedolle, kun sinne voisi vaan laittaa toiselle puolelle rauhoittavaa. Nyt oli hyvä rädyltä. Ja onko häkis? Ei. Britit aivan hapoilla. Kutia vaan Heinolla. Britteen veskarilla ei edes mailla. On se nyt kohta oltava oikeastaan aivan yhtä maalia. Noi. Ja Ville Heinola illan toinen. Siis Heinola on aivan liekeistä täällä. Perkelekko jo fantasissa. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. 3+1 tähän turnaukseen. Just puhuttiin studiosta ennen kuin peli alkoi ja mäkin mainitsin siitä, että kumpi ykkösyyvälle Heinola vai toi Lehtonen. Niin Heinola näyttää, että Heinola siellä pitää olla. Olipa hieno veto. Siis ihan samanlainen kuin se ensimmäinen, mutta nyt vaan niinku kilvipuolella. Ei paljon enemmän niinku ylähyllylle voi kuti mennä. Ai että. Annetaan vielä. Tarvitaan vähän mertsiä. Vähän asennetta. Hei, illan toinen vasta. Ja Pendo. Ota nyt ne kädet pois taskusta joskus.
aina kädet taskussa. Siis tosta voisi tehdä joku meme oikeesti. Ai että mä sain hyvän meme-idea. Huhhuh. Näette se somesta huomenna. Pendo joka paikassa kädet taskussa. Ai saatana. Huhhuh. Ai Pendo on ihana. Siis sanokaa mitä sanotte Pendosta, niin Pendo on viihdyttävä. Pendo on meidän viihdyttävin coachi niinku pitkään aikaa. Sehän meillä on noin viihdyttävä valmentaja ollut niinku. Naurattaa joka pelissä. Heinolla parempi kuin Makar. Terve. Pendon taskupi. Just jo. Tota ei halua kuvitella. Siis 2-0 ja Heinola molemmat. Siis oikeesti mä tiedän, jos te ette pelaa fantasia niin kauheasti kiinnosta, mutta siis se tulee ottaa se Heinola siis aivan käsittämättömät pisteet. Siis sillä on voittomaali plus 2 maalia, siis se on joku 20 pisteen fantasy-pelaaja tänään. Olisiko pelipaita mulle? Hei, chatti, Heinola 1 maali, niin Nathan McKinnonin pelipaita jako. Nyt teidän pitää huutaa Heinola häkki. Aivan varmasti hakee puolet pelistä aikaa, hei. Puolet pelistä aikaa. Aika kiva, aika kiva. Luuletteko, että tulee Heinola hattu? Se nyt on selkeästi se pelaaja. Ei kukaan muu nyt varmaan puolet pelistä. No siis on mahdollista, mutta... Tulosta on ollut 2-0. Totta. Kiitos, kiitos, kiitos. Näin. Onneksi te ootte siellä. 2-0. Ei kukaan halua McKinnonia. Ehkä sen takia mä otan sen ja laitan sen jakoon. Ei, mutta toi on hyvä. Toi on 200 paita, toi on arvokas paita. Aito Colorado Reverse Retro pari kautta sitten. Kato, lähtikö Britannia pelaaja boksi? Nytkö tulee? Heinolla 17,5 pistettä. Jees, pakkina. Se on muuten eniten, mitä Fantasiassa kukaan saanut tässä turnauksessa. Enemmän mitään McKinnonia. Kuka chatista haluu McKinnonin paida? on täällä jengi, jotka haluu McKinnonia. Älkää nyt viittikö. Mut se on kyllä, kun Suomi-fanit rupee vihaamaan, niin sitten ne kyllä oikeasti vihaa. Musta tuntuu, että Matthews on sama. Jengi ei tykkää Matthewsista. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Siis mä näin tänään J. Parkkila IG:ssä oli äänestys storissa. Ottaisitko Nathan McKinnonin vai Jack Eichelin sun joukkueeseen? Niin 60, siis se oli joku vajaa 70% sanonut, että Eichel. Siis joo, hei mäkin tykkään Eichelista, mutta Nathan McKinnon on parempi jääkiekkoilija. Ei sitä tarvii niinku silleen, vaikka sä tykkää siitä, niin voit sä myöntää se. Jengi menee liikaa tunne edellä. Sone VD. Heti kun otin Heinola pois Fantasystä, niin tulee tulosta. Jep, mäkin oon käyttänyt se 3 kertaa tähän turnaukseen. Eli maksimit lohkoon, mutta eipä oo tänään sitten. Mutta aina helppo jossitella, Heinolla hattu. No se on mahdollista. Mutta en usko, että saa. Ei Heinolla nyt mikään maalintekijä kuitenkaan. Mutta jos se tolleen pääsee kävelemään tuohon keskelle ja selkeästi tänään on Tammisen kenkalaatikko siinä sniperissa, sinne se on kyllä osunut aika hyvin. Että... Saaks Mikke syöttöä tuohon äsken? Ei kai, mä en jotenkin yhtään kiinnittänyt huomioon. Ruotsi, Italia on vieläkin 2-0, siellä ei tapahtunut mitään erikoista. Ei oo saanut syöttöä toi Mikke. Ja nyt se Mikke laittaa maalille. Olipa hyvä ohjuri Barkovilta. Loistava koppi. Miettikö, että Barkov ei tehnyt vieläkään maalia tässä turnauksessa? Oikein entä tilasta. Ja Barkov. Nyt oli hyvän näköinen kääntö. Toi kyllä ihan törkeästi tilaa Matin pallo. Siis ei britit edes painetta. Ne pelaa niinku alivoimaa 5-5. Ai että, kun oli hieno passi Matin pallot Mikelle, mut Mikke ei saanut haltuun. Ehkä vähän tuli jalkoihin. Kyllä siitä ehkä joku one-timer olisi voinut saada. Ja Heinola, älä... Kyllä mä haluaisin vähän niinku pitää ton McKinnonin kuitenkin.
Ei siellä se Heinola ohjaamassa taas. Hyvä haku Heleniukselta, tykkäsin. Markko oli aika aukesi kesken. Heinola pelaa kyllä isoja minuutteja. Tai sitten se tuntuu vaan sieltä. Ollut niin näkyvä. Ai että kun oli nätti Mikeltä. Kutia vaan Bobi. Noi, oli hieno maali. Siellä lepä. Moi. Tuutko sanoa moi? No tuu nyt sanoo livelle moi. Hei, perjantai-iltana täällä ollaan. Niin. Onhan tullut jostain bileistä. Haluatko sä Miki? En. Et? Okei. Okay. Mitä? Mitä mennä leipomaan? Joo, menen leipomaan. Meidän muksulla on huomenna synttärijuhlat. Miksi mä oon mustavalkoinen? Ei, toi on tosi huono toi näyttö. Okay. Joo. Hyvä. Heippa. Yes. Mitä mieltä maalista? Oliko Mikke? No Mikke sai pisteen. Okay. Hieno. Hieno maali. Noniin. Alright. Moi kaikki. Kiitos tästä. Hei, Kerttu ei ole viety. Mitä? Alright. 3 maalia. Kaikki tehnyt pakit tänään. Kiva, että Mikkekin sai pisteen tohon. Hyvää syntymäpäivää teidän pojalle ja tulevalle Matthews. Come on, tuleva Matthews. Onko nuori Matthews? Skidin 3. nimi on Matthew. Se on fakta. Mä varmaan ennenkin tästä maininnut. Tiedätte miksi? Nyt se on leija. On osa komea mies. Se on just näin. Ai taas teki Stemper-maali. Hei, tulostaulu. Laitetaan 3. 3 täältä. Hieno Lundelilta. Ja Seppälä. Mitä Manninen? Toi kuvasi kyllä Mannisen turnausta aivan täysin. Siis tyhjä maali eikä osu kiekkoon. Oi. Mitä ei uponnut? 13-0 vedottaisi erässä. Joo, ollut kyllä ihan yhtä päätä. Miten ei Manninen osu tuo kiekkoon? Mistä tapasta onkaan? Tinderissä. Vegeravintola sekatreffit. Sitten tokalla treffin luistelee. Loppu oli historia. 4-0 oli lähellä, jep. Mitä täällä kirjoitettiin äsken? Ai kirjoitetaanko se näin, Matthew? Joo, en mä sitä ei sitä ässää viitetty laittaa, mutta Matthew. J-Park kyllä tarkoittaa, että playoff kevääseen siitä. Niin, no siis se on mulle sama. Eikö just joku playoff-sarja, mikä se oli? Haluatko se playoff-sarja Aikeli vai McKinnoni? Mun mielestä se on sama kysymys, että kumpi on parempi pelaaja. Niin kuin mulle ainakin. Maali odottama meillä 3-16, 3 maalia. No joo. Eikö ole mukaan enempää maali odottamaa? Ehkä meidän vedot on kuitenkin tullut niin kaukaa. On kyllä vaikea nähdä, että britit saa maalia tässä pelissä. Välillä niin laukeudut harppuu noit, millä saa niinku vähän tilanteet, mutta ei mitään niin erikoista kuitenkaan. No niin, yleensä janoaa Heinolan maaleja. Saadaan McKinnonin pelipaita jakamiseen. Ekin hot take tästä F1-kaudesta. Ferrarit voittaa vähintään 4 kisaa tällä kaudella. Musta tuntuu, että se on hot take. Ne voittaa ne kaikki mutkaheviradat, missä ei ole pitkiä suoria. Se on paras auto mutkissa. Ei vaan kuulu suoralla mihinkään. Ja onko Olli Määttä? Hyvä toimari. On kyllä niinku, toi jotenkin tuntuu, että toi passivoitunutkin nyt tosi paljon toi Brittejen toi
boksi maaliosta. Ei tule niinku yhtään antaa painetta. Hienoa, ja toiseen suuntaan. Mikkel, ai että ne Mikel lätyt on hienoja. Määttää ehkä vähän väärä pelaaja tänne hyökkäyspäähän johtaa hyökkäystä, mutta hyvällä maltilla pelasi, löytyi viiva. Ja Heinola lähti hakemaan syöttöä. Hyvä haku, siellä oli Mikke. Parkkila voisi lopettaa leukojen laskutuksen. Hetkinen. Mistä katot? Mä katon Viaplayta. Mikä on sytyttävin maalivahti sun mielestä? Sytyttävin maalivahti? No siis mulle itelle siis Jeremy Swayman. Siis ihan oikein, vaikka on Bostonin veskari, mä tykkään katsoa, siis ihan vaan ite veskarina mä tykkään katsoa sen peliä tosi paljon. Otan paljon inspistä siitä. Hot-take, joka ei oikeastaan ole hot-take. Matthews on marketin tuote. Siis ei jumalauta. En edes lähettää. Jos tulee YV, niin Heinola tekee hatu. Kyllä siinä on hyvä mahis, koska Heinola kyllä lähtee ihan varmasti hakemaan sitä. Tuskin Ville Heinola uralla on niinku kauhean montaa hattua tehnyt. Varsinkaan ammattilaistasolla. Ei Heinola voi kolmatta tehdä, tulee liian kalliiksi. Mikä on Ekin Inhokki NHL-joukkue. No kyllä se on niinku seurana se Boston. Mutta mä oon niinku aikaisemmin tykännyt Bostonista aika paljonkin, kun siellä oli toi Raski ja Bergeron, koska mä tykkäsin vain niistä kahdesta. Mutta kyllä se niinku seurana niin on helposti ne. Britit varmaan tippuu ykkösdivisioonaan. Joo, mä oon samaa mieltä. Kyllä Britit on huonoin. Britit ja Italia. Siinä on ne tippujamaat näistä kisoista, mä luulen. En mä kerro mun lapsen nimeä julkisesti. Mä voin sanoa, että kolmas nimi on Matthew. Ja poika on meillä. Unkaristakaan ei ole mihinkään. Mutta siis Unkari nollas, siis Britannia. Siis siinähän oli se putoamismatsi. Unkari-Britannia, Unkari hoiti. Ei Britannia tukkeltaa niinku jengiltä, muilta jengeltä. Ei niillä ole mitään chanssia ottaa pisteitä. Miettikää kuinka nallekarkit pitäisi mennä Britannialle vaikka, että ne tätä peliä niinku, tää olisi vaikka tasan. Ei se ole millään tavalla mahdollista. Hieno passi Heinolalta. Ja onko Konsta? Hyvä yri. Ja Barkkovet nöylä. Heinola. Laittaako, nyt on Heinola kuti muuten. Lähteekö Heinola vetää? Onko McKinnoni pelipaita? Ei. Lähti hakee. Se on nälkäinen vetäjä. Heinola on tullut kyllä peli päälle tänään. Jokainen passikin on lavassa. Nyt oli löysä Barkkovilta. Hieno give and go. Barkov Kralund. Ihana katsoa noita. Vähän vaikea Mikeltä. No, Mikke voittaa 2 kappailut. Ja viivan kautta. Onko Heinolla vieläkin jäällä? Pelaako koko erä? Bobi meinaa hassa. 3:30 erää jäljellä. Ja no. Ja häkissä. Ui. Marner ensi yönä hattu. Ei sentä. MP Kanada Norja eilen. No harmi, kun Norja ei voittanut. Siinä olisi ollut. Milloin näet pikku Matthews? En mä ainakaan silloin, kun se on niinku päiväkodin iässä vielä. Katsotaan sitten, kun se kasvaa, niin kun se on kouluikäinen, niin sit voidaan harkita. Mutta siihen on niin monta vuotta, että tarvitsisi miettiä vielä. Kenellä valkoinen maila? Rädyllä. Rädyllä on hyvä sväge. Täysvalkoinen maila. Se on aina hienon näköinen, kun on täysvalkoinen maila. Mä tykkään siitä itse. Liian harva pelaa semmoisen. Granlund heittää tätä vanha-aikaspassia aina. Niin heittää joo. Voisi heittää kas ilmaveivi.
Rahantuloa Häntä ei ei voi saanut estää. Olisi pitänyt vaihtaa aikoista. Moro Eki ja MP Denojara. Ville Hirvesoja, iso kiitos 2 eurosta. Moro vaan sinne. MP Zedno Chara. No Chara oli sytyttävä. Charas tulee ensimmäisen mieleen se 2011 finaali, kun se Rahantuloa heitteli ei niitä voi selityväliä, mitä haluaa. estää. Se oli mun eka niinku semmonen. Moro Eki ja MP Denojara. Miksi nää tulee 2 kertaa? Mä en tiedä, miksi ne tulee. Muti on heitteli nyt Sedinin veljeksi. Chara, iso mörkö, NHL-historia kovin lämäri. Mikä? Mä tykkäsin aina Charasta, ei Charassa ollut mitään. Jokainen joukko, että jokaiseen lätköjoukkoeseen mahtuisi Prime, Zedno Chara. You know. Siis kuvittaa, että chatiskin on niin nuori, että kaikki ei varmaan edes tiedä, kuka Zedno Chara. Tiedät. Kyllä kaikki nyt tiedät. Ei siitä nyt ole montaa vuotta, kun se lopetti. Siitä on kyllä monta vuotta, kun se on ollut Primessa, mutta... Nyt on Arjärven hyvä. Hieno! Ja Puistola. Aivan plekseillä. Mitä teitä sun poika haukkuu Matthewsia? Miksi se haukkuisi Matthewsia, kun se kasvatetaan oikein? Se... Oi! Mikäs tää alertti oli? Tulevaisuuden artistin lupaus. Iso kiitos. Euro 19. Laitat pikku tommosen stickerin kylkeen. Vähän erilainen alertti. Chara oli huikea, yksi oma all-time pakki. Kyllä sama. Ei se ole ehkä ekoin nimi, ketä mä nostan, mutta... Kyllä Chara oli sairas. Jotenkin tuntuu, että aina kun Suomen maajoukkueeseen tulee näitä parhaita NHL-nimiä, kuten Rantanen tai Barkov, niin niiden osalta turnaus on floppi. Siis mun mielestä Barkov on ollut hyvä tämän turnauksen. Barkov on tehnyt mun mielestä just sen, mitä mä odotin. Ja en mä tiedä, tietääks porukka millainen pelaaja Barkov on. Ei Barkov ole mikään pistetekijä. Se on piste per peli pelaaja NHL:ssä. Siis sitä se on. Siis se on maailman paras 2 suunnan sentteri. Taitava, löytää omat lavat. Loistava syöttelijä. Ei mikään paras maalintekijä. Piste per peli pelaaja. Niin kuin se on ollut näissä kisoissa. Tää on ollut Barkovin... Barkov on pelannut niin kuin sen tasolla nämä kisat. Ja Barkovin tasohan sit oikeasti mitataan vasta sit kanssa niissä playoff-peleissä. Että. Ja Manninen. Nyt vois Manninen tehdä. Vitsi toi, Mannisella on ollut vaikeet kisat. Ei herra jumala. Ei siis jotenkin yhtään lähtenyt tuolla Mannisella. Kyllä siinä on niinku... Jos vanha kun on 3 lammasta pitäisi näistä kisoissa antaa jollekin, niin se olisi kyllä Manniselle tämä haaste. Manninen HC Salamoi. Joo, 2-1 Briteillä. Hetkinen, nyt on tila. Ei mihinkään. Korppari päälle molemmat. Nyt kävi muuten Britteen pelaajalle jotain. Vähän ikävämpää. Menikö käsiin jopa? Oli vähän ikävä tilanne. Mä en nähnyt kauhean tarkasti, mutta siellä oli niinku Britteen pelaaja kaatu sinne maaliin. Taisi mennä käsi. Vähän vaikutti siltä. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Ai saakeli. Suoraan tolppa. Toi saattoi kyllä olla hyvällä tuurilla vaan niinku otti kylkeen tosi kovaa, että se oli semmonen isku. Ettei mennyt niinku mikään. Erätaul Hertel. Kyllä. Vai haluatteko Pakdoukua vai Herteli? Pakdoukua, joka me ei ole pelattu hetki. Ja MTV-katsomosta, MTV3 ja Viaplaylta näkyy peliin. Eikä Nylander on aliarvostetun Toronton pelaaja. Onko Nylander aliarvostettu? Siis kuinka moni chatista sanoo, että Nylander on Toronton paras pelaaja? Musta tuntuu, että se on aika niinku yleinen mielipide tällä hetkellä. Niinku yleisesti. Niin en mä sano silloin, että se on niinku aliarvostettu. Pakdogu. Joo, voidaan ottaa. Pakdogu on ihan mielenkiintoinen. Otetaan Pakdogu. Vähän eri. Hertteli ehtii vielä lopputurnauksessa. Manin on stadin liigatason pelaaja. No nyt menee vähän överiksi. Tällä kaudella joo, muuten Nylander vähän liian neppailija. Niin, siis mä oon sanonut jo monta vuotta, että Nylander on Toronton monipuolisin ja vaarallisin pelaaja nimenomaan hyökkäysalueella. Mutta kyllä overall niin kuin Matthews on parempi jääkiekkoilija. Puolustussuuntaa keskialueen pelaajana. Kaikissa eri tilanteissa. Matthews voi laittaa ihan milloin vaan kentälle.
niin siinä Nylander ei on. Pelkästään niinku hyökkäys kolmanneksella, eli Nylander on siis aivan elukka. Mut vähän löysä, se on fakta. Löysän yli. Nyli on semmonen äijä, että se menee tunteisiin aika helposti kanssa. Kattoo Toronto Poffeja. Se oli kyllä Marnerin kanssa aika paha kompo silloin. Marner teki kyllä paljon enemmän hommia aina, että siitä mä tykkäsin Marnerissa. Mut Nyli sai enemmän aikaa. Mä tykkään Nylistä. Mut Nyli on vähän semmonen... Nyli on semmonen niinku suhde, jota sä niinku rakastat, mutta se on semmonen vähän toksinen. Vähän semmonen, että välillä sä sanot sille toiselle, että, niinku, että mitä sä duunaat? Missä effortti? Löysää tekemistä. Yleltä näkee livenä. Mitä? Ei kai. Toronton paras pelaa Josep Volle. Noniin, ja sit rollataan. Nyt oli Mikeltä kyllä maailman vaikein syöttö. 10 sekkaa erää enää jäljellä. Olisiko vielä koppimaali? Ja Helenius. Vetikö Miken jalka? Alright, hei. 3-0 johto kolmanteen erään mentäessä. Mitä mieltä chatti erästä? Tää nyt oli ihan yhtä päätä. Tää oli paljon parempi kuin ensimmäinen. Mä muistan 2 kertaa, kun britit pääsi meidän alueelle kiekon kanssa. Oliks niillä yhtään vetoa? Ei ollut, Mäkinen sanoi. 0 vetoa Briteillä tähän erään. Oh my god. Ja me ollaan yhden maalin päässä, että Mäkinen oli pelipäivänä. Ei voi estää! Ei ollut hakkutettua, Terve Eki, mitä kuuluu? Ai. Nintendo Wii on paras. Topiks taas iso kiitos 2 eurosta. Hyvää kuuluu, kiitos. Mitäs sinne? Nintendo Wii on paras. Wii on hauska. En mä oo Viitä oikein ennen pelannut, mutta tosiaan tässä on tää mun lätkämaila. Täällä se Eusto Ekihyys dominoi. Jos et ole nähnyt viimeistä videoa, niin kannattaa käydä katsoa. Rahan tuloa ei voi 17-0 vedot tohon erään. Joo, on kyllä. Terve Eki, mitä kuuluu? Nintendo Wii on paras. Mä en ymmärrä, miksi nää tulee 2. Mä en nyt tiedä. Tää jotenkin lagaa, mutta sille ei voi nyt tehdä mitään. Mutta hei, mennäänkö mennään pelaamaan vähän Puckdoukua. Mä katon eka, mitä te jos teillä on jotain kommentteja sieltä tosta erästä, niin mä vastaan sitten niihin. Nyli Game 7 aina selkä suorana omiin. Se tulee aina. Siis Nylille ei ole väliä, onko Game 7 jatkoaika, onko kauden eka peli, se pelaa aina niinku samalla. Se näyttää aina samalta siellä. Pitäisikö vaihtaa Erkko? Joo, ei vedota oikein lähde. Noniin, mut hei, Puckdouku. Puckdoukussa siis, otetaan vähän pienemmälle toi facecami taas, kun se blokkaa Näin. Yes. Tosta. Noin. Eli Puckdouku. Eli tästä niinku arvataan esimerkiksi 5 maalia kaudessa ja Seattlen pelaaja, sä klikkaat tohon, 5 maalia kaudessa, Utahin pelaaja, Seattlen pelaaja, Vegasin pelaaja, painat tähän, 250 jäähyminuuttia ja 15 syöttöä. Ja sitten tässä on se vaikea juttu on se, että tää antaa sulle niinku unique scorin. Eli mitä vähemmän kaikki muut on arvannut pelaajia, sitä enemmän pisteitä sä saat. Eli esimerkiksi 5 maalia Uta, niin sä voisit laittaa joku sellaisen masellin. Sä voisit laittaa sen masellin, mutta tosi moni on varmaan sanonut masellia, joka meinaa sitä, että sä et saa niin paljon pisteitä siitä. Eli tässä pitää nimenomaan hakea mahdollisimman pienimaalisia. Eli esimerkiksi Vegasiin mulla tulee se McNabb heti mieleen. Mä en edes tiedä, onko se tehnyt siis 5 maalia Vegasissa, mutta mä oletan, että on. Ja se tuli mulle mieleen, niin miten se kirjoitetaan? Miten se kirjoitetaan? McNabb. Braden McNabb. Kato, 1% laittanut McNabbi. Kato, just sun pitää tämmösiä hakea tässä pelissä. Sitten Seattle ja Uran 250 jäähyminuuttia. Mitä? Chatti, kelle Seattlessa? Mulla tulee toi Tanev mieleen. Se hyökkääjä Tanevi. Mutta onko sillä? Ihan varmasti on. Mutta moni on varmaan sanonut sen, mä luulen. Tää on muuten outo, koska nyt puhutaan uusista seuroista. Eli ei mennä ihan liikaa nyt historiaa. Sitten Vegas 250 jäähyminuuttia. Tästä tulee mieleen toi Eng
Englanti. Tää oli silloin ekoina kausina Vegasilla Stanley Cup-finaaleissa Vegas. Mä muistan. Siis kovanaamapakki. Aivan varmasti on minuutteja. 9% oli sanonut sen. Eli Englanti ei taas ollut niin hyvä. Hyvä sitten tohon. Mutta heittäkää chattikin vaan. Shane Wright, Seattle 5 maalia. Mutta onko liian helppo? Onko Shane Wright liian helppo? Eikö me löydettäisi joku vähän vaikeampi tohon? Utah 5 maalia, mutta tiedätkö niillä on niin vähän niitä maalintekijöitä, että eihän täällä nyt mitään ihan Seattle 5 maalia. Mä mietin sit ekan kauden jengistä. Muistaaks porukka Burakovskia Seattlesta? Kyllä, no joo, kyllä ne... Ai että, kyllä ne muistaa se, katsotaan. No ei, 1%. Hullu. 1% 5 maalia Burakovski. Nyt on puck knowledge. Sairasta. Sitten 15 syöttöä ja... Tää jäähyminuutti on jännä. Mä laitan se Tanevin tähän, kun se tuli mulle mieleen. Christopher Tanev. Ihan varmasti on 250 jäähyminuutti. Ei oo, väärin. Okei. Ja nyt mä en saanut maksimiskorea. Eli nyt joka tapauksessa menee 1 väärin. Ai saakeli. No joo. Laitetaan tää. Seattlenin Laine. Ei oo Pate pelannut Seattlessa. Laitoinko mä muuten väärän Tanevin äsken? Laitoinko mä oikeasti väärän Tanevin äsken? Ei mä laitoin väärän Tanevin. Ei herran jumalaa. Nyt meni maku. Ai mä laitoin väärän Tanevin. Tohonko menee mun saakeli pakdoukuskore? Älä jaksa. Vince Dunn. Ai 15 syöttöä. Mä mietin, että löytyisikö joku vähän vaikea. No Danni on aika... Heitetään chatilla. Vedetään tää nyt meni jo vihkoon, niin me voidaan ottaa Dannisia. 8%. Ainakaan mikään ei ole semmonen 20%, 30%, 40%. Okei, vedetään tuo Vegas-rivi vielä loppuun. 15 syöttöä Vegasista. Mä menen taas Vegasin ekoille kausille, kun jengi ei ehkä muista niitä. Se Smithi, joka mut meni silloin Floridaan. Mikäs se Smithi on? Vitsi, kun näitä Smithejä on joku... Smithejä on joku 1 miljoona. Siellä Floridassa. Mikä se Florida Smithi oli? Muistakaa. Kertokaa mulle. Se, joka meni Floridasta tossa siinä lainusdraftissa. John Marino. Marino on muuten hyvä. Se muuten menee tähän syöttöihin. John Marino. Joo, 3%. Toi oli hei. Kiitos Marinosta. Hei, mikä oli se Smith? Te tiedätte se Smithi, mistä mä puhun. Pakko jengin on tietää. Se teki joku 30 maalia Floridassa. Sitten se lainusdraftissa Seattle otti se. Mikä se etunimi on? Ei oo Will Smith. Okei, eli Utah 5 maalia. Otetaanko me tästä? No heitetäänkö me Sergachevi tähän? Miten se kirjoitetaan? Sergachev. Miten se kirjoitetaan? Mikhail Ei vitsi, kun mä en osaa kirjoittaa, tiedätkö näitä pelaajia, niin tää menee vähän vaikeaksi. Eikö, onko se tää? Sergachev. No tämähän se on, 5%. Okei. No tulee tästä jotain. Okei, viimeinen vielä. Riley, no niin sieltä, no mä mietinkin, että eikö kukaan nyt chatissa tiedä tätä pelaajaa. Riley Smith, tää on se äijä, jonka Riley Smith, no niin, tämä äijä. 2%, noin. No ihan hyvin meni. Siis se oli vaan, mä laitoin väärän Tanevin nimeltä saatu toi rivi tosta maaliin. Mut joo, voidaan mennä sitten hertteli. Ihan hyvä lista. 11%, 1%, 8%, 5%, 3%, 9, 1, 3. Mä oon tyytyväinen tohon. Tosta olisi tullut hyvä lista, jos ei olisi kussut Noin. Mut siis kun tossa pelissä mulla tulee paljon nopeammin pelaajia mieleen kuin herttelissä. Kun sä voit heti ajatella, kun mun aivot menee heti johonkin 2010-20, kun mä mietin vaikka jonkun jengin pelaajia. Alright. Sitten MP Limaset ja hikiset varpaat. Onko sulla joku jalkafetissi? Mitä mun pitää... Uskallanko mä vastata tuon kysymykseen? No siis hyi. Ei oo hyvä juttu, jos on likaset ja hikiset varpaat. Mitä ihmettä? Kyllä välillä kysytte semmosia kysymyksiä, että mä oon niinku huolissani joistakin teistä. Kaikki kysymyksiä. Pelikello liikkuu. No sen mä pystyn nollaan, se ei se haittaa. Alright.
Eli Hertel Game, kaikkien rakastama. Tää on siis NHL pelaajan arvauspeli, jos ette tiennyt. Tähän tulee pelaajasta siluetti, ja sitten siluetin perusteella pitää arvata, kuka pelaaja kyseessä. Siellä tulee 8 vaihtoehtoa, kun arvataan pelaaja. Ja tää on muuten joku... Tää on Quinn Hughes. Nyt oli niin iso letti, että... Mä otan Quinn Hughesin esimerkkinä, niin tää kertoo siitä, että kuinka moni näistä niinku, arvaukset meni oikein. Eli tää antaa sulle 8 tämmöistä tietoa. Joukkue, konferenssi, divari, posi, ikä, maa ja numero. Ja tässä tapauksessa Quinn Hughesissa niin ainoa, mikä oli lähellä, oli ikä. Eli ikä on 26 lähelle. Ja se on keltaisella. Keltainen meillä osuu lähelle. Segras on kyllä pasta. Tää on kyllä joo. Tässä on monta pelaajaa nyt. Pasta, Panari, mä näen molemmat tosta. Mä näen Rakkelinkin tosta. Mä näen Seagrasin tosta. Mutta miettikää, ei ole lännen pelaaja. Onkohan toi Kingsissä vielä toi tässä pelissä? Pasta on hyvä, koska se pelaa siellä idässä. Eli David Pastrnak. Ei ole pasta, mutta idän pelaaja kuitenkin. Rakastan sun videoita. Iso kiitos. Oven pikkari. Eli idästä. Mä haisen Rakelin seuraavaksi. Rakel. Se pelaa ainakin oikeassa divisioonassa. Ricard Rakel. Ei ollut Rakelkaan. Ai! Voitko tehdä franchise modin NHL 15? Ois hienoa nähdä mait onnistuu näin jälkiviisaana vaikka Kaijoutsillä. Jorma, iso kiitos 6 eurosta. Kamo, Seppo on liekestäänä. Franchise mode NHL 15. Varmaan sitten kun me ollaan... Mulla on kyllä pläni, että mä haluan noin kaikki tiimit käydä läpi. Mutta varmaan sitten jossain vaiheessa, noissa franchiseissa, mutta varmaan jossain vaiheessa mä tuun pelaan noita vanhoikin. Mä en tiedä, NR 15, onko se pitää kuitenkin olla semmoinen, mistä porukka tietää pelaajia. Mutta voit antaa lisää tommosia ideoita. Iso kiitos, Jorma. Isompi numero kuin 88. Totta, joo, hei nyt fokus tähän. Eli yli numero 88 ja pitkällä letillä chatti. Metron divisioonasta. Ei oo jenkki, tsekki eikä sveitsiläinen. Tää on varmaan kanukki. Pelipaikkaa ei tiedetä vielä. Marttonen. No joo, osuu tähän. Ja me ei ole Kanadaa arvattu, mutta Marttonen ei muuten oo tässä pelissä. Tässä ei ole siis kaikkia pelaajia. Liian prospekti. Marttonen on ollut muuten ihan sairas. Mä oon tykännyt sit näistä kisoissakin. Oli hullu fiilillä näissä playoffeissa. Mercer on muuten hyvä. Mercer on loistava. Joo, Mercer. Nyt oli chatti, nyt oli hyvä. Mercer on just semmonen pelaaja, että sä niinku tiedät sen, mutta se ei tuu sun niinku mieleen. Loistava chatti. Hyvää tekemistä chatilta. Seuraava pelaaja, taas pitkähiuksinen. Tää on Sanderson. Jake Sanderson. Ihan näyttää sen pelaajakuvalta. Siis mä sanon, se on niin OP, kun sä pelaat NHL 26 franchise-modea, sä oot nähnyt näitä pelaajakuvia miljoona kertaa, ja sit sä oot vaan silleen, hei, tää on se. Ihan sairas. Siis ihan sairas. Ei kauhean moni olisi varmaan saanut Sandersonia tosta ykkösellä. Nyt mä annan vähän kredittiä kyllä itselleni. Sitten tulee Kaljuäijä. No tää nyt voi olla taas aika moni. Iso korva. se oli Hellebakki viimeksi. Mä oon näissä kisoissa saanut Hellebakin, Hedmanin ja Sandersonin nyt ykkösellä. Toi Sanderson oli kyllä helposti paras. Näyttää ihan Kaapo Kakolta. Pelek on muuten loistava. Tää on just tommonen Adam Pelekin näköinen kaveri. Ei. East ja Metro. Eli Metron divari. Divari osuu oikein. No siis, kun tää ei mikään stara kyllä oo. Vähän pelaajakuva nyt ei näytä yhtään tutulta. Dorofejev. Idän pelaaja. Giordano Crosby. Ei tää Crosby oo. Ei tää nyt Crosby oo. Kyllä Crosbyn pelaajakuva nähty sen verran monta kertaa, että... Lucas Raymond. Metron divari. Detroit on Atlanti. Foligno. Sekin on mun mielestä Atlanti. Panarin Geeki. Sekin on Atlanti. Mä heitän ekan chatista, joka osuu Eastia ja Metroa. Te heitätte väärää divaria tai konferenssia. Forsberg on lännestä. Panarin on lännen pelaaja. Panarin olisi osunut tähän. Vai onko se Rangersissa vielä? Me voidaan ottaa lisää dataa tästä. Kun tätä on hyvä testaakin tätä hertteläppiä väliin, että kuinka niinku kärryiltä on. Joo, on se laitettu Kingsi. Hyvä. No on tää sitten päivitetty. Ikä osuu oikein. 34-vuotias, hei. Ei oo kanukki eikä venäläinen. 34. Tää on niin tieksä semmonen, että sä tiedät sen nimen. Mutta tää on joku semmonen 3-4 kentä äijä. Edelleen idästä, Metrosta. 34-vuotias. Rane. Joo, ei oo.
Joo, nyt ei chatti osu edes lähellekään, kun te ette osu edes niinku divaria oikein. Ovechkin. No niin, sieltä tuli divari oikein, mutta tää ei ole venäläinen kaveri, hei. Me testattiin Panarinilla se. Ei ole kanukki eikä venäläinen. Ikä on 34. J.T. Miller. Joo, no siellä oli aika... No toi itse asiassa näyttää vähän J.T. Milleriltä. Tää oli loistava haku. J.T. Miller. Jes, 33-vuotias USA. Saa on jenkki. Yli numero 10. Ei ole sentteri, pakki eikä ei kun toi vasen laita. Onko jopa maalivahti? Katsotaan muuten. Mä testaan Jonathan Quickilla, onko se veskari. Ei oo veskari. Okei. Eli tää on oikea laita. Oikea laita metrosta, 34-vuotias. Nyt on, jos jollain on ball knowledgea, niin nyt voisi osua. Oikea laita. Mikäköhän joukku? En tiedä. Metron divaris ollaan. Meillä on 4 arvausta vielä chatti. Kyllä me saadaan tää. Kori Peri. Väärä divari. Ei oo, tai divari, kun toi... tai kun nimenomaan divari on. Lafferty, Taylor Hall, Rusti Palmieri. Palmieri on hyvä. Tää on just Kyle Palmieri. Ei ollut, mutta osu tosi hyvin noihin. Ja miten Palmieri on merkattu sentteriksi tähän näin? Ja ei, meillä oli testattu se Islanderskin, toi oli vähän tyhmä haku. Erik Robinson. Me ei olla testattu Karolainaa. Mutta eikö Robinson ole vähän nuorempi? Eikö se ole joku 30? Joo, se on kato tasan 30. Alle numero 32. Alle numero 21, mutta yli 10. Pelinumero on 11-20 chatti. Oikea laita metrosta. Nyt pitää klutsaa tää homma. 10-21 metrosta. 34-vuotias jenkki. Oikea laita. Joku tietää tän. Ei oo Atlanti, ei oo Tampan pelaaja. Brian Rust. Rasti on aika hyvä. Rasti osuu muuten näihin. Onko Brian Rust? Loistava Kaisla. Nyt oli hullu. Brian Rust. Kaveri, joka aina siis Crosby on antanut koko uransa. Siis kuvitelkaa nyt, Crosby pelannut monta vuotta niin kuin Brian Rustin vieressä. Alright, nyt oli hyvä hakuchatti. Loistava. Tai Kaisla nimenomaan. Näin. Hei, peli jatkuu. Eihän me kerätä muuten enää ottaa tästä. Niin, ei mennä tossa. Hyvä Hertel. Jengi selkeästi syttyy tuolla Hertelille. Upea lähde. Siitä on tullut vähän niin kuin meidän kanavan juttu näillä erätauoilla. Okei, katsotaan toi aika nyt. Eli resetti ja sitten mun pitää toi eräkin vaihtaa tosta. Kamon korppari, 0 peli koti. Just näin, on valmiina. 6-0 torjuntaa toisessa erässä. Kuvitelkaa, että jokainen chatistakin olisi torjunut 0 pelin tuossa äskeisessä erässä. Paitsi se ei ole noin mustavalkoista, koska jos britit tietäisi, että te olisitte siellä maalissa, niin kyllä niitä vetoja sitten tulisi vaikka puolesta kentästä. Okei, Ruotsi johtaa 3-0. Siis Temper tehnyt 2 maalia. On se isäntä. Antaa näyttöjä. Vitsi, mä olisin halunnut nähdä McKennan näissä kisoissa. Nyt ei saa mitään vertailua. Mä oon tykännyt, siis aina kun mä oon nähnyt, kun Stemper pelaa, mä oon tykännyt siitä. Joka kerta. En oo yhtä paljon nähnyt siitä McKennaa. Alright. Kiekko tippuu 3. erään nyt. Come on. Hei, viimeiset tulosveikkaukset. Ja tekeekö Heinolla hattutempo? Saadaanko Nathan McKinnonin pelipaita jakoon katsojille? Mitä luulette? Ja Körkki. Eteen. Ei, et päästä siihen keskelle sitä. Hieno korppari. Siis korppari, mä tykkään tosta korpparista. Aina kun se saa räpylää, ihan sama kuinka helppo. Toskin otti logoa, sit on rällässä ja nostaa sen käden. Vähän käyttää sieltä silleen. Hyvä, mä otan tuon mun omaa peli. Aina kun ottaa rällällä haltuun, vaikka ei tuu edes rällällä, niin aina nostaa vähän. MP ja Stemper Toronto. Siis ei mua se haittaisi. Siis mun mielestä Stemper on tällä hetkellä valmiimpi jääkiekkoilija. Mun mielestä vaan McKennalla on enemmän niinku potentiaalia, sen takia McKenna pitäisi ottaa. Plus McKenna on kanadalainen. Se on iso paine Torontolla ottaa se kanadalainen.
Kyllä mä sanoin, että se McKenna on se oikea pikki, mutta... Mä oon ehkä sanonut näin, että McKenna voi ehkä niinku huonoimmassa tapauksessa olla semmonen 50-60 pisteen pelaaja, mitä mä oon nähnyt, semmonen masellityyppinen, niinku parempi, mutta niinku samantyyppinen pelaaja. Siis se on tosi samantyyppinen pelaaja. Ja sit parhaassa tapauksessa se voi olla semmonen 120-130 pisteen niinku täys playmakeri. Ja sit Extemberistä mä näen, siitä jotenkin näkee, että se tulee olemaan semmonen piste per peli NHL-laituri. 80-90 pistettä. Mutta en sitten tiedä, tuleeko se olla enemmän kuin se, mutta en usko, että tulee olemaan niinku yhtään vähempääkään. Että Stemberillä on kyllä niin selkeät ne vahvuudet ja pelivalmius ja niinku ikäisekseen. Mutta kun noita laitureita on ollut, jotka on näyttänyt tosi NHL-valmiilta, mutta josta ei ole sitten tullut tähtiä. Kaapo Kakko, Lafreniere, oli aivan niinku, vähän saman tyyli. Stember on parempi prospekti kuin kumpikaan niistä, mutta niinku oli, no Lafreniere oli kyllä hullu, kyllä junnuis, mutta niinku samantyyppisiä oli ikäisinään. McKenna ei voi oikein verrata mihinkään. McKenna, mitä mä oon kattonut noita scouting-reportteja, niin sitä verrataan just vähän niin kuin Mitch Marneria, Kutcherovia pelaajatyyppinä. Mä kyllä näen se itse. Vähän semmonen löysä, peliäly aivan sairas, syöttötaito aivan sairas. Boksi ulkopuolelle pystyy hakemaan juttuja justiin. Kuulostaa hyvältä semmoiselta Marnerin paikkaajalta. Mutta joo, otetaan nyt fokus tähän, ei mennä Toronto Talkkiin. Tosiaan tänä viikonloppuun mä laitan Gavin McKenna simulaation videon ulos. Kannattaa vaan unohtaa se Toronto. Voitko alkaa tuulettaa joka torjunnan jälkeen niin kuin Bartosak pelsuisi? Siis Bartosak kyllä osaa sen viihdyttämisen. Joo, Lafreniere oli hullu junnu, jep, niin oli. Siitäkin luultiin, että siitä tulee jotain hyvää. Mutta niin oli Kakkokin silloin. Ja kuvittelen meni samaan jengiin vielä. Mutta joo, molemmathan niistä on pelirakentajalaitureita. Että siis silleen samantyyppisiä pelaajia, mutta ihan eri vahvuudet. Mihin se pulju laittaa? Osuko? Niin, se otti maalirautaa. Joo, en mä sitä nähnyt. Mä katsoin vaan, että meni suoraan keskialueelle. Mitäs tulosveikkauksia chatti laittoi? Katsotaan. 5-0, 6-7. Mitä? 5-1, 6-0, 5-0. 5-0. Joo, jengi sanoi sitä 5-0. Se tuntuu aika, se 5-0 tuntuu aika tämän pelin niinku kuvalta. Mutta katsotaan. Meillä on vielä se Heinolan toi hattutemppu. Jännitettävänä ainakin. Kakko käy ATM munkaan samalla salilla. Ai jaa. Onko hyvän näköistä tekemistä? Ota kuva ja laita 7. Älä oikeasti. Älä häiritse. Toi on aika hauska. Onko häkissä? Ai. Lundell vetää suoraan puistolaan jalkaa. Ja Heinola taas tuolla kiekon kanssa. Heinola on ollut kyllä aivan jäätävällä pelipäällä tänään. Siitä syöttöpiste vielä. Hyvä ollut kyllä tää Britteen veskari. Olen tykännyt tekemisestä. Mut kyllä propsit siis Britteen pakeillekin, että tekee kyllä mahdollisimman helpoksi veskarille, miten vaan nyt ikinä pystyy. Eli Suomi on niinku aika saanut paljon vetoa, saanut maalipaikkoa, mutta vähän kauempaa niinku kaikki. Ei ole sit maalia tekosektoreilta päässyt Suomi ihan liikaa hakkaa kuitenkaan. Ja se kertoo kaiken oleellisen, että Suomen kaikki maalit on pakeilta tässä pelissä. Mutta siis viivahan on ollut auki aivan koko aika.
Nyt on 1 taas. Mikältä tarvitsisi vähän enemmän pisteitä. Hyvä haku. Siitä kaatuva Mikke olisi ollut hieno. Mulla on siis Mikke siinä mun IH Fantasys. Mitä mieltä Suomen kentistä ja pelaamisesta? Pitää tehdä vaihtoja. No, se on ihan hyvää tekemistä. Ehkä mä en ymmärrä sitä, miten paljon me ollaan vaihdettu kenttiä tässä turnauksessa, vaikka peli on näyttänyt hyvältä. Ihan niin kuin viime pelistäkin vaihdettiin aika paljon. Mutta kun Helenius tulee, Granlut tuli kesken kisoja, Teuvo loukkaantui, niin ihan odotettain silleen luonnollista, että joutuu vaihtaakin vähän. Mä tykkään kyllä meidän nykykentistä. Ehkä 2. ja 3. mä sekoittaisin. 1. ja 4. mä pitäisin samana, mutta 2. ja 3. mä sekoittaisin keskenään. Manninen 3. Ja mä vieläkin, Manniset pitää saada vielä enemmän irti. Mä vieläkin haluaisin nähdä sen keskellä jotenkin. Ilmeisesti, mä en tiedä osaako Räty kuinka hyvin pelaa laidas. Tuo olisi vaan kiva nähdä, koska tuntuu, että Mannisesta ei ole saatu oikein mitään irti. Siis se oli hyvä. Siis se oli hyvä ekas pelissä toi Räty ja Pulju yhdessä tuolla 3. Siis heittää Mannisen niitten viereen. Olisiko siinä visio? Räty, Manninen, Pulju ja sit 2. Siis se Hämeenaho, Lundeli ja toi Puistola teki 3 maalia. 2 maalia Jenkkejä vastaan. Miksi ne ei ole sen jälkeen pelannut samassa kentässä? Don't understand. Mitä jengi laittaa tänne? Paljonko kakkopenkkaa? Tuon mäkin haluan tietää. Helposti 150. On se. Britit tehnyt Suomeen vastaan maalin viimeksi. 1962. Ei oo. Ei toi voi olla oikea fakta. Ihan oikeasti. Britit tehnyt viimeksi maalin Suomeen vastaan 1962. Hyi hell. Tuo oli yksi ainoampi juttu, mitä mä oon kuullut. Mun on pakko fact-checkkaa toi. Milloin Iso-Britannia on tehnyt Suomea vastaan maalin MM-kisoissa? Jääkiekko. Joo, 1962. Britit voitti 7-2 silloin. Käsittämätöntä. Alright, 13.47 jäljellä. Tuleeko Korpparille 0? Tuleeko Heinolalle hattu? Saako chatti perjantai-illan kunniaksi Nathan McKinnonin pelipaiden jako? Jännitettävää löytyy. Nouseeko Britannia vielä? Tekeekö Britannia ensimmäisen maalin sitten vuoden 1962 meitä vastaan? Oho. Älytön. Taistelkaa, Pulju. Mä juttelin noista kentistä aiemmin, niin miten te tekisitte Leijonien kentät? Tykkäättekö te nykyisistä vai, jos te olisitte coachi, miten te laittaisitte? Pakista meillä on loistava, pakista ei pidä tehdä mitään. Mä kerroin äsken aika hyvin. 1 ja 3 samana ja sitten 2 ja 3 sekaisin. Hienoa. Ei. Milloin Nikke live? Ei Nikke ole varmaan liveihin tulossa, mutta se on munkaan Espanjan reissulla tuossa ensi kuussa, niin eikä sitä vlogia tuu vähän. Mä kääntän Jokiharjulta ja Heinolla. Onko Heinolla tehnyt yhtään virhettä tässä pelissä kiekon kanssa? Aina lapa. Joo, vähän samaa mieltä Jokisen kanssa. Vähän pelitempo laskenut. Nyt on muuten Heinolla keskellä. Hattutemppu ja McKinnonin paita lähti hakemaan sytyn yrityksellä.
Kyllä Heinola haluu teille sen McKinnonin pelipaidan. Onko pitkä? Mitä tässä tapahtuu? Noniin, YV. Onko nyt Heinola? Britit oli kova kiekkomaa tuolla 60-luvulla. Joo, kyllä. Melkein yhtä kauan kuin Toronton viimeisen mestaruus. Ei ihan, mutta melkein. Ei tarvi futiksen MM-kisoja katsoa, kun ei ole Suomi mukana. Sitten ei kyllä ikinä varmaan tule katsottua kisoja, jos sä sitä päivää vedaat. Ei nimittäin, mä luulen, että Suomi ei futiksen MM-kisoja, niin voi olla vähän hiljasta niiden osalta. Kuka voittaa futiksen MM-kisat? Siis mä en oo seurannut yhtään futista. Mä en siis tiedä. Okei, nyt tulee aivan fiilisaku. Portugali. Rolle nostaa World Cup-pokaali ja ura loppuu siihen. Tai itse asiassa Rolle ei kyllä lopeta, kun sillä tulee se 1000 maalia. Sen pitää pelaa vielä se ensi kausi. Noniin, ja Heinola viivassa. Mikke? Ei vitsi, kun se hakee sitä Heinolaa. Mä pelkään vähän mun painan puolesta. Näin paljon ohi Heinola kuti. Huhhuh. Kyllä se hakee sitä. On nälkäinen. Vedä nyt Mikke siitä. Miten Mikke pääsee kävelemään? Miten oli noin paljon tilaa? Britannia pelaa ilman mailaa. Mikke vaan leikki. Heinola. Hyvä seivi Britannian veska. Pidä se pelipaita siellä seinällä. Neymarin last dance. Tää oli kyllä outo, kun ei ollut brittejä pelaa mailaa. Siis Mikke saa aivan yksin käydä. Ja taas Barkovi. Laita se musta häkkiin nyt. Kuka on Suomen joukkueen komein pelaaja? Nyt oli aika sas kysymys. En vastaa tohon. Toinen hauska fakta. Suomi voitti Iso-Britannia ensimmäistä kertaa MM-kisossa vuonna 2019. Okei. Niin. Britannia oli varmaan siellä sitten siellä alasarjassa ennen B-sarja. Mitä tää nyt ootellaan? Tarkenee soi hallissa. Hei, mikä teidän mielestä pitäisi olla Suomen maalilaulu? Joku muuten kysyi siitä aiemmin. Mä en muistaisiko mä vastaa siihen. Luin kyllä kysymyksen. Suomen maalilaulusta. Peto on irti. Ollut liian pitkä. Se pitäisi olla joku klassinen. Mut sit pitäisi olla vähän meininkiäkin. Siis se pitäisi olla remiksi jostain vanhasta iskelmähitistä. 100 salamaa. Siis just joku toi olisi kyllä ihan sairas. No niin, katsotaan syyvet. Soiko Petoni irti? Ei, mitä se Barkov tekee? Hei! Eikö uusi boksi? Ei joo. Hyvä poikkari. Ja Heinola. Ihan varmasti lähtee vetää. Ei ja Mikelle. Vedä nyt Mikke. Heinola. Vitsi Heinola on koko aika vedolla. Siis ottaa oikeasti joku 50 pistettä fantasia tänään. Joka vedos pisteitä. Ui. Ja Heinola. Syöttää. No vetäkää nyt joku. Hieno. Miten toi Barkov ei tee mistään maalia? Herran jumala. Siis Barkovilla on ihan jäätävän määrä ollut paikkoja tässä turnauksessa. 0 maalia. Ukko Metso olisi kova. Joo, mä sytyn tolle. Kuvitelkaa nyt. Suomi tekee maali. Ja Helenius. Ai vitsi, oli hieno. Sitten voisi tehdä joku menevän reviksikin vielä. Tai en mä tiedä ei se välttämättä tarvii. Nyt on aika hienon näköistä. Ei. Siis mun mielestä ei olisi huono idea ykkösyyvellä laittaa Heleniustakaan raitin kurille ton toiselle puolelle. Miten ei Hämeenaho tee tosta? Ja britit selvi. Shanghai valot. No mut kun siinä ei ole silleen suomalaisut messissä. Siis hieno biisi, mut
Tiedätkö ei näitä kisoja missään Kiinassa pelata kuitenkaan. Ukkometso on kyllä loistava. Mä sytyn tolle. Ukkometso instrumentaalinen voisi toimia. Olen suomalainen remix. Siis se mulla tuli ekan mieleen kanssa toi Tapio. Kääriä cha-cha-cha. Ei, ehkä vähän jotenkin mauton maalilauluksi. Finlandia vaan. Siis Suomen maamme laulu pitäisi olla Finlandia. Siis 100%. Mun mielestä siinä on niinku, se pitäisi soida aina kun Suomi voittaa, aina kun... Siis maamme laulu on ihan hieno, mutta mun mielestä Finlandia on niinku ihan next level. JVG 4 silmä. Just. Syttyi siitä, mutta... Hei Hannu, nyt viimeinen varoitus. Älä laita tota samaa kommenttia koko ajan. Pääset banaanille muuta. No, Finlandia on hieno. Jenkeillä on hullu kyllä se Firebirdi soul. Niin jo, Jenkeillä on siis maajoukkueiden paras maalilaulu tällä hetkellä, eikä ole edes lähellä. Se on niinku aivan täydellinen Jenkeille. Free bird, siis aivan loistava. Ei mikään niinku huuda jenkkejä niin paljon kuin se maalilaulu. Mut just tommonen samanlainen, tiedätkö, legenda, siis tommonen niinku, joka korostaa suomalaisuutta pitäisi olla meilläkin. G-kippi ei mikään tommonen, tiedäksä. Tommonen hajuton ja mauto. Joku semmonen legendaarinen. Oliko kummalle? Noin, ja taas YV. Nytkö se Heinola tekee? Siis monta vetoa Heinolalla on ees tänään. Jos jollain on se Heinola Fantasys, niin kertokaa monta pistettä teillä on sillä. Mä en tiedä, haluanko mä tietää. Vähän tulee niinku ikävä tunnelma, että ei ole itellä joukkueessa. Mikellä on 0 pistettä. Anteeksi, on sillä 5,5. Sori, tää ei ollut päivittynyt. Noniin. Korppari saisi kyllä hyvin pisteitä, jos ottaisi tota. 0. Vauhti kiihtyy, portti on pois. Ei mitään, portti on pois siinä. Teflo Brothers ja Kendo Anthem. No Kendo Anthem on hyvä. Kendo on hyvä. Mä hyväksyisin Kendon. Mutta olisi mun mielestä parempiakin. Timantit on ikuisia. Nyt valoja päällä. Jes, nytkö tulee YV-maali? Kendo Anthem olisi pitänyt tulla silloin, kun tuli. Ei oikein toimi enää. Niin. Vähän samaa mieltä. Mitä se Mikke tekee? Okei, Jesse. Kuti ja Mikke. Vetoja. Fantasy-pisteitä. 19,5 fantasy-pistettä Heinolalla. Siis herra jumala. Pakilla 20 pistettä. Mutta siis se on vetänyt aivan koko aika. Sillä on voittomaali, 2 maalia. Siis oh my god. Täällä Pohjan tähdellä remix. Se olisi kova. Mä hyväksyisin. Tästä tuli hyvä keskustelu. Suomen maalilaulusta. Kirka hetki lyö. Okei. Okay. Mikke, vedä nyt! Mikke, kutia! Siitä se vetää. Nyt se vetää. Ei. Mikke. Mikke on kyllä playmakeri. Miksi mä otin Mikke fantasy? Olisi pitänyt ottaa tuon Lundeli. Lundel vetää. Otti se Mikke yhden syötön tähän. Nyt Heinolan kautta ja Heinola vetää. Onko hat-trick? Ja Lundel tanssii. Aika hyvä. Siellä Barkoville ei Barkov ohi. Sitä Barkov ei kyllä laita. Mikke. Vedä nyt Mikke, kun sä pääset ihan kävelemään siihen itse. Ei tarvi aina hakea sitä syöttöä. Ja Heinola vetää. Mutta Heinola, mä fiilaan, että Heinola hakee kyllä nälkäisesti sitä hattua. Koko aika lähtee vetää. Joo, ei Peton irti on läpikulutettu. Ei se, mitä 10. Se oli siisti silloin ekoin kertoin. Tulee mieleen se Suomen junnukisa 2016. Se oli oikeasti aika, siinä oli aika hyvä fiilis. Mutta se on ollut nyt monta vuotta liian pitkään. Heino on ainut, joka laukoo, jep. Ja niin kuin Heinolla olisi itse. Mutta miten Heinolaiset Latviaa vastaan ei tykittänyt tuolta tolleen, perkele?
Mutta joo, se Miken pitäisi vetää sieltä vasemmalta joskus. Mikke saa niin paljon tilaa sinne. Mutta senkin takia toi YV voisi olla ihan ok, että mä sytyin tälle Pietariskaan YVlle. Sitten ne pelas aina tolleen, että molemmilla puolilta, ja one-timerit. Jos ottaa maalin takaa, niin kuin sama, lapa on niin kuin laidan puolella, se ottaa sinne one-timeri. Niin, mutta ykkösyyvä, että olisi raitin lapa tuolla. Se olisi vähän enemmän vetouhkaa. Kato, Korpisalo hakee syöttöpistet. Hei, nyt Veskarilla on syöttö kiinni. Ei saa Lehtonen syöttää. Hyvä on. Lehtonen tietää kuvia. Ei ole enää piste kiinni. Ja Helenius. Onko ylähyllylle? Olisi kyllä kiva tietää meidän vetoyritykset tähän peliin. Tämähän näkyy Flashcoresta. Tuntuu, että me ollaan vedetty niinku ihan törkeästi ohi maalin. Laukaukset. Laukaukset 42. Ei täällä itse asiassa näy sitä. Joo, ei täällä näy sitä. 42 vetoa meillä on. Siis ainakin niinku puolet mennyt ohi noista niinku vielä päälle. Voiko sanoa, että YV toimii, jos on vaan 2 äijää, jotka haluaa vetää? Niin, no kun siis jep. Meillä on playmakerit molemmilla siivillä. Ei Mikke ole mikään maalintekijä, ei Barkov ole mikään maalintekijä. Kyllä nyt osaa tehdä maaleja, mutta ei ne niinku lähtökohtaisesti hae sitä vetoa. Kyllä sulla pitäisi siivellä vähän niinku vetouhkaa olla mun mielestä enemmän. Mutta en mä tiedä, Mikke nyt rakastaa syöttää, mutta kyllä musta tuntuu, että Mikkekin kyllä laittaa sitä vetoa sitten ehkä kovempia maita vastaan vähän enemmän. En mä tiedä, kuvitteleeko mä vaan. Kyllä Mikke nyt osaa tosta ratkaisuja. Ja kyllä Barkovkin. Hyvin haette nyt toiseen aaltoon. Ei Juppo. Onko Maninen tehnyt maali tässä turnauksessa? Mä en muista. Lehtonen johtaa Suomen pistepörssiä. Ai jaa. No niin joo, se oli tasois hei Puljunkaan ennen tätä peliä. Niin, ja Pulju ehti saanut tässä pistettä. Kyllä. Hello. Mikke melkein iski comebackin Kanadaa vastaan Four Nationsissa. Niin oli jo. Aiks livettä vielä pelin jälkeen? Ei, kyllä pelin jälkeen lähden Untenmaille, mitä kello on 11:30. Oh my god. Noniin. Sen verran totta kai livetä pelin jälkeen, jos Heinolla tekee se hattutempo, että jaan paidan, mutta muuten kyllä aika nopea offi pelin jälkeen. Jatketaan sitten sunnuntaina taas jatkuu Suomen pelit Itävaltaa vastaan. Oliko sekin taisi olla iltapeli, sunnuntai-ilta? Eikö Puljulla 3+2? Koko turnauksessa joo. Nekin oli ekoihin peleihin, ei ole Pulju tehnyt tehoja sen jälkeen. Ei kyllä tiikerisilmää maalipaikoissa Suomella. Ei oo. Joo, kyllä ihan eri maali. Tää on niinku semmoista normaali Suomea maalintekopaikoissa. Mä en tiedä mikä se Latvia-peli oli, kun me iskettiin joka paikasta. USA-peli kanssa. Miettikää, tää on meidän tiukoin peli tässä turnauksessa. Britanniaa vastaan. Niinku pelkästään tulokselta. Ei nyt pelillisesti tietenkään. Mä olisin iloinen tähän matsiin, jos Mikke saisi yhden syötön vielä tai pisteen. Sitä mun fantasia varten. Ja Korppari ottaisi 0. Siitä saisi paljon pisteitä. Sitten tää olisi ihan hyvä peli. Ja Heinolalle ei hattua, niin mä saan pidettyä mun McKinnonin painon. Voidaan jokin toiseen peliin laittaa sitten samanlainen. Maali odottama Suomella 5.6, Briteillä 0.2. Joo, se 0.2 tulee varmaan tasan siitä yhdestä vaarallisesta paikasta ekasedessä. Jos McKenna suuntaa Torontoon, miten luulet, että sitä ajetaan sisään? Suoraan kenttää 3-4 kanssa? Kyllä mä luulen. Mä en usko, että McKenna on aivan täysin NHL-valmis vielä, mutta silloin se pelirakentamiskyky semmoista, mitä Matthews tarvii siihen viereen kaivannut Marnerin kanssa. Se on vähän samantyyppinen pelaaja kuin Marner. Kyllä mä lähtisin heti isolla ajasta sen Matthewsin kanssa sisään. Sitten jos se ei toimi, niin vaihtaa se veke siitä. Miten me saadaan maalia aikaa? Hyvä kysymys. Aina ei Juppo. Mutta eikö se ole äijät ollut aina? Hei, me tiedetään suomalaisena. Musta tuntuu, että Suomi on aina ollut maajoukkuepeleissä. Me ei olla tehokkaita. Tehokkuus ei ole meidän vahvuus ollut ikinä.
Mutta se näkee myös meidän pelaajatyypeistä. Eihän meillä on niinku parat suomalaiset jääkiekkoilijat ei ole maalintekijöitä. Ketkä on ollut viimeisiä semmoisia oikeasti isoja suomalaisia maalintekijöitä? Patrik Laine parhaimmillaan ja Teemu Selänne. Siis niin kauas pitää mennä. Tammenpää Suomen maalin GoPro päässä. Tää olisi ollut hullu kontsa. Olisi ollut chanssi 0 peliä tästä näin. Max 1. 0,2 maali odottamaan. Itävalta ja Sveitsi pelit molemmat 21-20 alkavia. Oi vitsi, tulee myöhäiset illat. Tykkäättekö te enemmän näistä myöhäisistä peleistä vai päiväpeleistä? Mä tykkään niistä iltapäiväpeleistä enemmän. Jotenkin enemmän hereä silloin. Päiväpelit, joo. 5.17 ja... Ai sori, nyt mä unohdin laittaa kellon päälle. Mutta mä oon aika hyvä ollut kellonkaan tässä pelissä. Ollaan vähän jäljessä. Nyt on hieno paikka. Eikö uppo? Ei. Toi Brittien Veska on ottelun paras pelaaja. Joo, Brittien Veska on tosi hyvä. Ja muutenkin siis tiivis puolustus. Ei Britit päästä me tuon maali eteen oikein. Ilta, koska sitten ei tarvii ottaa, että NHL-peli alkaa. Niin joo, sä mietit sitä noin. Joo. No siinä tapauksessa. Mutta eikö se ole kiva breikkikin lätkästä? Siis kyllä mä rakastan jääkiekkoa, mutta 2 jääkiekkopelin kattominen putkeen, niin se on kyllä vähän raffia. Kyllä nämä pelit kuitenkin sen verran pitkiä on. Tai riippuu nyt kuinka fokuksella näitä katsoo. Kisastudiossa kun selostaa, niin tulee aina ihan jäätävällä fokuksella katsottua joka juttu, kun yrittää kommentoida aina asioihin. Jos katsoo ilman kisastudioon, niin välillä puhelin tiedätkö kädestä tai jotain. Sohval nojailee. Jaha, paska vai koodan kanssa. Onko häkissä? Ei. Hyvä koppi taas tuolta Britannian veskarta. Mutta on tässäkin jotain hienoa, mitä niinku joku Britannia, miten ne uhrautuu takia. 3-0 ja jatketaan niinku aivan kaikkea tuohon puolustaa niinku jokaista maalia ihan 100 lasis. Kun tässä turnauksessa on ollut joukkueita, jotka niinku sen jälkeen kun ne on häviöllä vaikka 3-0, 4-0, niin aivan niinku täysin romahtaa. Niin Britannia ei ole kyllä semmonen. Britannialla ihan sama, onko peli 1-0, 1-1, 5-0, ihan samalla sydämellä pelaa täällä. 3.40 enää jäljellä. Ai, sori, mulla on kello. Mitä tuo kello edes liiku? Ja pulju. Puolella väkisin hakee. No niin, mä laitan kellon käyntiin, kun se on tossa. Kakkoskenttä olisi pitänyt rikkoa. Samaa mieltä siis. Hämeenaho, toi Lundeli ja... Nyt oli hieno syöttö puljulta. Ja blokkaa oikein. Näettekö? Brittipelaaja blokkaa päällä täällä kuteja. Siis huhhuh. Ja ei tee räty. Niin se Hämeenaho Lundel Puistola. Se oli hyvä ketju. Miksi sitä rikottiin? Ekoispeleissä vähän heikko, mutta siis jenkkipeleissä ihan sairas. Sitten se rikottiin heti, kun oli hyvä. Ja pulju. Jakaa ja ohi. Ja Manninen taas. Siis ei voi olla totta toi Manninen. Ja Mailan tupilla kiinni. Oh, miten meillä on 3 maalia tässä pelissä? Ja häkissä. Siellä on toi yksi äijä ollut joku 2 minuuttia ilman mailaa. Onks toisen, joka blokkasi sillä päällä kuni? Kattokaa nyt näitä brittejä. Eteen! Pakkohan tässä on vielä 4 tehdä. Ja rädylle. Pulju, vedä ja pulju takaisin. Räty ohi kiekosta. Jokihan. Nyt on kyllä semmonen mylly käynnissä, että en ole ikin nähnyt 5-5 tämmöstä. Ja Manninen ohi.
Tehkää nyt maalia. Kyllä tää nyt 4 tehdään. Manninen, Oisko, Jokiharju, Joko ja jäätävä mylly käynnissä. Räty. Manninen, mitä keksii? Laittaa vaan timeria ohi. Ja Pulju taistelee. Ja Manninen. Manninen viivaa Jokiharjulle. Siis kauan Britannian äijät on ollut täällä ilman vaihtoa. Siis britit seisoo tuolla penkillä. Siis mä sytyn. Ai että kun ne pelaa sydämellä. Peli 3-0. Täällä on tämmönen historian kovin 5v5 mylly menossa. Äijät seisoo penkillä. Mitä täällä tapahtuu? Ja vielä jatkuu. Se brittiläiset työntää jo toisiaan. Me vaihtoon. Ja Pulju. Ilmaveivi Pulju. Saarijärvi. Jakaa, no niin. No oli. On ihan käsittämätön vaihto. Me oltiin 3 minuuttia pyörimässä tuolla. Oi. Mitä tossa tapahtui? Ja Jokinen siirtää kiekon. Oh my god. Ihan käsittämätön vaihto. Mut joo, mäkin sytyin Briteille. Kyllä oli hyvää tekemistä. Siis Briteillä oli niinku kirjaimellisesti 3 minuutin vaihto. En oo kyllä tommosta niinku myllyä nähnyt hetkeen. Hienolla maltilla haki toi Saarijärvi vielä ton poikkari. Oli komea. Ja Saarijärvi tyhjiä. Iso respect Briteille, jep. Okei. Hei, 4-1. Ainoa jännitettävänä loppupeli. Saako Ville Heinola hattutempu? Se on siellä kentällä. Vielä ehtis. Neitä McKinnoni pelipaita jako. Rahantuloa ei voi estää! Ai! Jumalauta ollut kyllä niinku hyvää puolustusta Briteillä. Hentsä voi iso kiitos 250 sentistä. Niin on, siis britit uhrautunut. Onhan meillä tilaa tuolla, mutta... Jaha! Ja Heinola, miten se tonkin kiekko saa? On se. Nyt on kello vähän jäljellä. No ei se. Kello voi ottaa pois. Me ollaan jo Rahantuloa ei voi estää! Sieltä tulee. Jumalauta ollut kyllä niinku hyvää Ai niin, kun tää puolustusta tulee uudestaan. Briteillä. Noin. 15 sekuntia. Saako Korpisalo 0? Ja britti lähtee hakee. Yrittää viedä Heinolaa, mutta ei kyllä tässä pelissä onnistu. Heinola on ollut aivan isältä koko matsi. Ja näin. Hei. Mikä taistelu Briteiltä? Täytyy jopa tietyllä tavalla syttyä. 4-0. Pendon johdolla me mennään torille. Ja aina kädet taskussa. Kato! Otti kädet pois ja kovalla klikillä. Pendon fiiliksissä. Pikku hymy sieltä. GG. Kamo Pendo. On se. Otti se Pendo kädet pois taskusta se klikin ajaksi. Rahantuloa ei voi estää! Ai! Ai niin hyvää syntymäpäivää myös teidän pojalle. Hentsa voi iso kiitos 25 eurosta ja iso kiitos kans onnitteluista. Come on. Iso kiitos Hentsa kaikista Rahantuloa ei voi estää! Hullu määrä ajalta niitä. Ai niin hyvää syntymäpäivää myös teidän pojalle. Noniin, hei, laitetaanko homma paketti? Loistava matsi ja sunnuntaina jatkuu sitten Itävaltaa vasta. Eikä tässä mitään tässä Britannian matsissa. Tää oli aika tämmönen rutiinimainen suoritus tänään. Että ei mulla muuta. Hei, hyvää viikonloppua teille. Ja laitetaan täältä vielä yhdet hyvää jälkeen. Come on! Hyvä pöhinä. Vieläkin voittamattomana mennään turnauksessa. Katsotaan vielä, onko täällä mitään kommentteja. Pitäisikö pienentää joukkojen määrää kisoissa? Niin, joo ja ei. Ehkä tietyllä tapaa. Ja sieltä tulee. Voiton kunniaksi. Iso kiitos. Aggaroni 2 eurosta. Iso kiitos. Voiton kunniaksi, just näin. Katsotaan muuten, kuka saa meidän pelaajan vielä. Silleen, että tätä lajia kasvatetaan, niin mulle se on tärkeää, että täällä on paljon maita. Mutta Voiton tietenkin tasoerot kunniaksi. on aika isoja tietysti peleissä. Mulla on taisikin tietty fiilis, tiedätkö, jauhetaan Britanniaa vastaan perjantai-iltana. Niin tässä on tämmönen oma juttunsa. Muutenhan se on samat vaat pelaa koko aika vastakkain. Mutta hei, hyvää yötä kaikille. Minä lähden Britannian pelaaja joukkueen Britteen Player of the Game. Ja meillähän se on Ville Heinola. Ei mun tarvi edes katsoa tätä. Jes.
Kiitti ja näkemiin. Moro.